Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Maista uutta mango-aprikoosia. Viva maistuu ja vaikuttaa. Valtakunnassa kaikki hyvin. Diavox, tärkeimpien yhteyksiesi arvoinen puhelin. Jokaiselle sopiva värivaihtoehto puhelinlaitokselta. Jokaiselle. Hello, mother. Ystävien kesken ja yksinään, ta-da-da-da-da-da-da-da-da-la-la. Olvin ykkönen on ykkönen, ei sitä yli eikä ympäri päästä. Philips Videopack vie sinut huimiin seikkailuihin ja vauhdikkaisiin kilpailuihin. Philips Videopack. Pelaa kaverin kanssa tai yksin. Videopack. Vaikeusaste taidon mukaan. Videopack. Yli 50 eri pelikasettia ja lukuisia eri vaihtoehtoja. Philips Videopack. Riemukkaisiin hetkiin Philips Videopack videopeli. Philips Videopack. I'm Octopus. Roger Moore, James Bondina, salaisen palvelun agenttina 007. Tämä on kaikkien aikojen James Bond-seikkailu. Octopussi, mustekala. Ensi ilta elokuun 12. elokuvateattereissa kautta maan. Oikein hyvää lauantai-iltaa täältä Video Spacein toimituksesta. Yeah! Se on jälleen kerran aika katsella 1983 vuoden elokuvia! Ja nyt olemme päässeet tässä ekskursiossa aina loppukesään ja alkusyksyyn, eli kvartaalille 3, eli yksi lähetys tämän jälkeen vielä sitten on jäljellä. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllähän tätä loppua kohti, kyllä pidot sen kuin vaan paranee ja vilmit paranee, se on ihan taattua kyllä. Ja siinä oli teille vähän alkumainostusta, vähän sieltä sponsoria tuli Philips Videopakilta ja Lahden Siniseltä. Aika muuten jännä ajatella, että Lahden Sininen on vieläkin tänäkin päivänä vielä kaupassa.
kaupoissa, mikä tuossa mainostettiin tuota kaljaa, ja mä tykkäsin tuosta Olvi-mainoksesta. Yksin tai kavereiden kanssa on hauska juoda Olvia. Ja Ossin leffa-arkisto heittää sitä supersäkkinä 17 kuukautta. Moro, moro, Ville. On ollut ilo ja kunnia olla näin pitkään jäsenen. Ei mitään, kuule. Ossi, ilo ja kunnia on minun puolellani vain kyllä sieltä. Tota, noin niin jo. Serafilm sanoo Mustan pörssin top-mainoksista tuttu Piepposka mainostamassa Olvia. Ja Juhani Mäki Ainali heittää superchattia 7 €. Kiitos Juhani Mäki Ainali. Ja sieltä on aloitettu tota noin niin... Juhani Mäki Ainali aloittaa superchatti-pelin tota arpajaisia ollaan tavoittelemassa. Eli jos tulee 100 täyteen, niin sitten on arpajaiset, jossa palkintona joko filmipakettia tai sitten trash-videofilmiä, mihin mä en nyt pistinkään. Tässä löytyy trash-videofilmiä, kyllä. Ja hei, Juhani Mäki Ainali, mitä 83 vuoden leffaa sinä äänestät? Nimittäin Superchatilla voi äänestää 83 leffasuosikkeja. Tähän astihan siellä listalla löytyy vaikka ja mitä. Siellä on tota, ekana on 79 € on äänestys Scarfacea, voi saakeli. No, se on vasta tulossa kvartaali tota noin niin kolmosella sitten, tai nelosella sitten, että sen verta voin spoilata sitten. Ja sitten on Jedin palua on, ja Octopussia on, ja Blue Thunderia, ja Atlantiksen kostajia on, Flashdancea löytyy, Tarkovskin nostalgia, Psycho 2, Uuno Turhapuran muistia palailee pätkittäin, ja Brainstormia, Lone Wolf McQuaid, Akatomies, Meaning of Life, Deathstalker, Right Stuff, Deadzone, Latin Lambons Vacation, Videodrome, Trading Place, Joysticks, Video hylly ja vielä mikä siellä on verenjano. Tota, joo, voin sen verran kertoa, että monet näistä on tänään ohjelmassa sitten, että nämä monet näistä julkaistiin sitten siinä tota, tosiaan loppukesästä ja alkusyksystä sitten kyllä. Onko Ville käynyt katsomassa Saw X-leffaa? En todellakaan ole katsonut Saw X-leffaa. Mä en ole nähnyt varmaan kuin yhden Saw, kaksi Saw-elokuvaa on eläessäni nähnyt kyllä, ja eikös tää nyt on Saw 10, 10 Saw-elokuva sitten tämä. Ja hei, Juhani Mäki Ainali sanoi, että pistetään Psycho 2 ääntä, no pistetään Psycho 2 ääntä sitten, että missäs meillä oli täällä Spyko 2, eli Spyko 2 hyppää sitten, kuulkaa, hyppää peräti niin kuin 14 €. Hyppää heti Blue Thunderin perseeseen kiinni, suoraan perseröyriin kiinni. Ja Viola Mäkinen, jui jumalauta, 599, Coffees in Color, olipa kiva nähdä leffassa 5-5 päivä pätkä. Oi saatan, oliko eka kerta Viola Mäkinen, kun näit Koffen kyllä. Joka kerta, kun haulikko päjäytti pää ja munat, niin nautin erittäin paljon. Just hyvä pätkä, no siis kuules, se on ihan mahtava setti kyllä. Minä pidän siitä. Ja Juhani Mäki Ainalle tuli sitten tota, noin 4 arpajaislipuketta. Ja Viola Mäkinen, sinullekin pistetään arpajaislipuketta sitten tästä 3 setillä. Ja sitten Freakazoid and the Revenge of the Ninjalle. Sehän ei tässä listassa Herran Jumala ole ollenkaan vielä. Herran Jumala, Herran Jestas, Revenge of the Ninja. Ja eikö se niin ollut, että Freakazoid katseli sen tänään ensimmäistä kertaa? Voi mahoton kyllä. Joo. Tota, nyt tää muuten ei scrollaile tässä tämä. Pistetään tota scrolli päälle tuolta listasta, no. Vittuun se nyt meni. Heti alkaa, lähetys alkaa, raivo alkaa heti. Ja Sad X heittää Atlantiksen kostajalle ääntä 5 sieltä. Heitetään Freakazoidille ja Sad Xille myös arpeen lipuketta sitten. 85 ja Sad X 3. Yeah, tutipuntti. Sieltä myös Sweet 16, oho, sitäkään ei ole listalla ollenkaan kyllä. Tutipuntti Atlantiksen kostajaa ja Sweet 16. Joo, heitetään nää tonne kuule listalle vielä. Ja sieltähän tulee koko ajan äänestyslipuketta heitetään sieltä.
Eli Atlantis nousee siinä tapauksessa Blue Thunderi edelle. Hetkinen, mitä tää Atlantis on? Niin, 15 joo. Atlantis 15, ui ui ui. Ja Sweet 16. Sweet 16. Heitetään siihen tota Sweet 16. Mihinkäs kohtaan se tohon tulee? Tää on kaikki Sweet 16. Kyllä. Agentti 000 kuoleman kurvit listoille, Jamo Salonen, todellakin. Jai, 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 agentti 2.5, agentti 000 sinne, ja Videodromellekin tulee ääntä, heitetään tästä, ei, tosiaan, oi, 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 Videodrome, niin perkele, mä en muista sanoakaan tästä, mutta Videodromekaan, eikö tääkään ole listalla perkele ollenkaan, perkele sentä, on se siellä kakkosa, nyt se nousee, Videodrome nousee sieltä perkeleen kovaa sootona, ylemmäs perkele sentään, se on just siellä, heti Uunon edelle, aina jos tulee uusi listautuminen, se menee aina saman numeron edelle sitten, mä just päätin tämmöisen sään. Ja jumalauta, Ossin leffa-arkisto 20, laitetaan se Jedin paluu sinne listan kärkeen. Ja niinhän se meni, että hulmahti kyllä kuule Jedin paluu sinne, 831, kyllä. Herran jestas, mitä hirveetä settiä. Jamo Saloneen sinne lippu ja sitten Timo M3. Mä kerään näitä nyt tohon tekstitiedostoon, jos tää menis vähän nopeammin sitten. Arkisto. Oho, Ossi Leffa-arkisto, montako tässä tulee? 12 lippua sitten. Oi perhe. Hirvee määrä. Joo. Noin, no niin. Ja verinen viikonloppu, siellä on Henkmasteri tunkasee veristä viikonloppua ylöspäin. Täytyy kyllä sanoa, että tämä ei kyllä ole, ei ole minun suosikki elokuvia, kyllä tämä verinen viikonloppu. Onko se tällä listalla edes? Eikö sitä ole? Ei se taida olla vielä listalla. Vai onko mä niin sokea taas tässä, että... Verinen viikonloppu. Osterman. Ei täällä olla, mutta hei, Henkmeister Ostermania. Verinen viikon loppu. No niin, olisiko siinä nyt sitten tänään vähäksi aikaa, kyllä. Vaihtokaupat Eddie Murphy, sanoo Marko Pesan. Oho, samoin sanoi, että joku oli tunnut roskalavalla eilen kauhean määrän DVD:itä. Iskuni on noita. Tulessa syntynyt 2. Eikö toi Tulessa syntynyt 2 mennyt just ihan hirveellä hinnalla tuo Huutonetissä? Joskus videopörssillä muistan, että se olisi mennyt hulvattomaan hintaan kyllä toi. Heitetään sieltä likeseen ja heitetään kuule noin teille noita. Jep, hyvää iltaa kaikille nyt sitten. Ja tosiaan tänään on tosiaan... ainakin reilusti 20 filmiä, joten nyt aletaan sitten perkaamaan sitten 20 filmiä. Heitetään tosta vielä 20 filmiä. Ja huomenna videotalkissa sitten katsotaan vähän Halloweenin tulevia kauhuelokuvia sitten. Piti tehdä siitä semmonen kansikuva, voisin teille näyttää, mutta en nyt kerennyt tekemään sitten. Mutta eiköhän se huomenna sitten tule. Ellei saatu sairastumaan akuuttiin krapula ja herran jumala, mulla on varmaan vaikka 1 000 000 paukkua juomatta tässä superchattipaukkua, mutta tässähän sitä on mukava törpötellä sitten, kun aletaan puhua vähän hyvistä vilmeistä. Nyt kyllä varmaan viskipullokin tyhjenee sitten, tää sama pullo vieläkin. Menee pullo kerralla, niin just. En pystyisi kyllä huikalla juomaan loppuhelmeä kyllä tästä. Mutta onneksi mulla on uusi kinkerishotti eikä viina kyllä tähän lopu, että don't worry. Täällä on kinkerishot. Hei, miksi mun kuva näkyy 2? Ei, tämä ei ole tarkoitus. Tämä ei ole by design. Pois tommonen rumilusnaama niin, että viinat näkyy täältä kunnolla. Noniin, hei!
83, eli aloitetaan ihan heinäkuusta sitten. Ensimmäinen elokuva, 83, heinäkuussa. Oliko se sitten ihan justiin, niin kuule, se oli ensimmäinen päivä. Ja hei, älkää unohtako sitä, että tässä on myös uutisia, sensuuria segmentit. Ja vähän ehkä arcade segmenttiäkin tossa. Tosin ei pelata tänään, vaan videopätkinä sitten. Kyllä tästä hyvä show tulee. Mutta nyt vihdoin sitten itse asiaan. Heinäkuu ensimmäisenä päivänä herran vuonna 83 ja kuukautena, joka sattui olemaan heinäkuu, Yhdysvaltain teatterikankaille tuli tämmönen elokuva, jossa näyttelee Burt Reynolds, ja sen nimi on Paalupaikka Stroker, tai pitäisikö sanoa Stroker Ace. Joo, tää on semmonen elokuva, jonka olin aikaisemmin nähnyt ja muistelin, että oli ihan sikapaska. Ihan vituhuan. Mutta katselin tämän uudestaan, tämän Hal Needhamin ohjaaman vauhtifilmin, niin itänen mun mielestä niin huono ollut kyllä. Tää elokuva kertoo NASCAR-autoilun ihmeellisestä maailmasta, ja Burt Reynolds on tämmönen NASCAR-kuski. Tän, sanotaanko, en mä kyllä muista, että sanotaanko tässä NASCARia, mutta se on tämmönen etelävaltiolainen tämmönen juntti-autourheilutapahtuma sitten, missä Burt Reynolds on vitun kova kuski sitten, ja sit se on niin typerä, että se tekee diilin Hal Needhamin esittämän tämmösen konnan koukun kanssa, että se sitten niin kuin alkaa sponsoroimaan tämmöstä kanankoipilafkaa, ja se joutuu pukeutumaan kananpojaksi sitten, kun se ajelee tällä ralliautolla, ja kaikki haukkuu sitä, ja se haluaa päästä tästä sopimuksesta pois, mutta se osoittautuukin vähän hankalammaksi kuin sitten mitä onka. Sitten tää muija näyttelee tässä kans, tää se muija, ketä muistatte siitä ohjelmasta, Loni Anderson, se on siinä, mikä on se nänni-ohjelma, ei siis nänni, vaan siis neni, niin kuin lastenhoitaja. Se semmonen, millä se puhuu siinä semmoisella kimeällä äänellä, mutta tässä se on sillai, keikistelee kuumasti sitten ympäriinsä, ja Burt Reynolds yrittää saada pillua siltä, näin. Oho, Marko 71. 10 €, no niin, Arsenal voitti, niin nyt on taas hyvä mieli katsella tätä, Arsenal. No niin, Arse, ei ollut Arsesta. Arsenal vie sitten, Marko 71. Oliko sinulla vuoden 83 leffa suosikkia sitten ja heitetään se 6 arpajaislipuketta sitten. Markus Känsäkangas, myös sama juttu. Markus Känsäkangas. Jälleen kerran arpajaispelissä mukana ja 6 lipuketta myös. Noin. Ei ole hyviä NASCAR-elokuvia olemassakaan. Joo, en mä oo nähnyt yhtäkään. Siis en mä tiedä, onks toi Tom Cruise Days of Thunder, niin onks se NASCAR-elokuva? Mut ei se nyt mun mielestä mikään Top Gun oo kyllä. Ai, nännissä oli Fran Drescher. Jaa, mä olin koko ajan, kun mä kattelin tätä. Mä otetaan nänni, joka näyttelee tässä, mutta okei, fine. Ei sitten, sekotin kyllä. Mutta joo, tää on vähän tämmönen, vähän aika harmiton tämmönen höpelykomedia, että siis ei nyt mikään älyttömän hyvä. Siis ei tää nyt niin paska ollut, mitä mä ajattelin, mutta niinku, ei nyt mikään kauhean mieleen painuvakaan tässä. Siis hauskinta tässä on se, kun Burt Reynolds pukeutuu siihen kananpoikapukuun, mutta se on oikeastaan ainoa, mitä tästä jää mieleen. Ajokohtaukset aika leimejä, siis sillä tässä on selvästi kuvattu niin kuin silleen, menty kuvaamaan jotain niin kuin käynnissä olevaa kisaa, ja sitten editoitu Burt Reynolds, se on niin kuin autossa tekee näin niin kuin siihen, että joo, tämä ei ole todellakaan mikään konnankoukkuja kahdelle filmi, kyllä tämä elokuva kyllä, mutta mä oikein, ei tästä nyt kauheasti sanottavaa ollut kyllä, no tämä sama musta jätkä, mikä on poliisiopistossa, niin näyttelee kans tässä tämä iso jätkä, mutta that's about it kyllä sitten siitä elokuvasta kyllä. Osallistu taas arpinaamalle tietysti siivulla jalojuomaa, Niko! Ja jälleen kerran, ei voi olla totta, arpinaama, se todellakin kiilaa sitten takaisin huipulle. Hetken aikaa oli kiilattu pois sivuun huipulta, mutta eiköhän se arpinaama nyt sieltä hyppää taas. 89 kyllä jedin paluu.
ohi sitten tästä. Scarface. Scarface. Noin. Pussy to the limit. Ai, Berlioz heittää kans tota noinen. Berlioz heittää sieltä tota... Oi, Scarfacelle, Scarface on 94 jo, perkele. Ja saakeli nappi Uuno listalle, tänään ei ole kovin hyvä ilta, kun minua kiukuttaa ja riehun. Mitä nappi, älä nyt hirveästi siellä riehu kyllä. Sano Epikselle, että nyt tota noin, videospace pois ja alat sitten silittää mua noin. Mutta Uuno Turhapuro oli jo listalla täällä, jos meinasit tätä muistipanaa pätkittäin, niin se oli jo listalla. Mutta nyt se on sitten tuolla niin kuin heti Psyko kakkosen takana. Ja tosiaan Berlioz ääni Scarfacelle ja Epis sieltä sitten sanoo, että ehti katsoa kunnolla ostoon äänet Uunon muistin palaamiselle kyllä. 17 €. Nyt Uuno kirii sieltä kyllä niin kuin se oli nappisetti ja episetti kiihdyttää Uunon voittokulkua ja se Uunon peräti nyt sitten neljäntenä heti Octopussin jälkeen. 83 oli kyllä mahtavia filmejä, sanoo Kukko, joka on ollut supersäkki jäsenenä 31 kuukauden ajan. Ja ei kun lisää viski. Lisää, voi vittu, nyt kalja kuohuu. Ai. Voi ei. Kalja kuohuu. Vesi vaahtosi niin kuin olut kuohua. Joo, eli viskiä kaadan tähän lasiin ja sitten mennään seuraavaan elokuvaan. Ja se onkin tämmönen... Muistatte Wingshauser-nimisen sällin, niin tää on sen vissiin toinen elokuva, Deadly Force. Eli Wingshauser teki debyyttinsä viime vuonna 82 siis tossa Vice Squad-nimisessä elokuvassa, ja tämä elokuva ei yhtään jää kauheasti sen perään. Tässä elokuvassa Wings esittää sitten tämmöstä kovaotteista etsivää, joka on muuttanut New Yorkin Losista, ja hän lähtee takaisin Los Angelesiin, koska siellä hänen kaverinsa tytär on joutunut sarjamurhaajan tappamaksi, ja poliisi ja mafia yrittää etsiä tätä sarjamurhaajaa, koko kaupunki on paniikissa, mutta vain Wingshauser voi tämän kusimulkun löytää sitten. Kovaotteinen toimintaelokuva, ja mun mielestä Wingshauser on aina tämmönen, mä oon aina sanonut tän aikaisemmin, mutta Wingshauser on tämmönen luonnonvoima kyllä, että häntä ei voi pysäyttää mikään, että se on aina ilo katsella Wingsia, kun sitä kiinnostaa olla elokuvassa, ja kyllä tähän aikaa uraansa sitä kyllä kiinnosti olla elokuvissa, mutta kyllä mun mielestä Wings on aina parhaimmillaan silloin, kun se on pahisäijänä. Tässä se on hyvisäijänä, joten niin ei niin hyvä kuin Vice Squad, mutta aika hyvä kyllä. Tätä ei ole ikinä Suomessa mun mielestä julkaistu, tätä Deadly Force, että mä joskus ostin tuota harvinaisten leffojen myyntipalstalta, ostin tämän Blu-ray, ja enkä kyllä katonut, tää Shout Factorilta, eli aluekoodi lukittu, ja varmaan aika pienen piirin tiedossa tämä elokuva, mutta nyt ainakin 172 ihmistä tietää tästä elokuvasta sitten, jotka siellä katselevat, ja nyt pistäkää sitä peukkua pystyyn, sillä nyt on varmaankin arvonnan aika, perskale, tämäpä tuli nopeasti, ja I fucking love that. Hello to my little friend. Pistetään 99 Scarfacelle. Nyt on Scarfacella to the limit. Ja say hello to my little friend oli myös Miss M. Jaada. Eli 101 on yhteensä Scarfacelle. Nyt sitten heitetään vielä arpajaislipukkeet sieltä. Ketä siellä nyt oli? Nappi Ojala oli yksi, jolle pistetään 3 lippua. Sitten oli Epis 313, jolle pistetään 3 lippua. Sitten oli Berlioz, myöskin 3 lippua, kiitoksia, M. Jaada, 1 lippu, ja sitten Kukolla, eli se olikin supersäkki, Bekkille pistetään 3 lippu. Supersäkeillä on sitten erikseen lopussa, tuttuun tapaan on arvonta sitten kyllä. Alright. Melody Maniac sanotaan, ei pärjää Vice Squadilla millään. OK filmi, itellä jenkkikasetti. No, samaa mieltä.
Arvonta. Jaa, tää onkin ihan keskeneräinen tää mun arvontasysteemi täällä. Heitetään täältä randomizer. Noniin, randomizer, kone valmiiksi. Ja sitten kopsataan mun nimilista tänne, koska tämä oli erikseen tekstitiedostossa, jolloin toivoisin, että tää helpottuu tää pelaaminen. Ei kauheasti, mutta vähän. Mutta se on sitten, se on tuomion päivä saapunut, nimittäin siellä on pelaajat valmiina ja perkele sentä nyt otan arpajaisviinaa, saatana vitusti naamaa ja pistetään kuule sotakäynti. Ja siellä kun pommit tipahtaa, äijä putoo siellä, äijä kuolee, sairaalat on täynnä, siellä Lottasvärd-järjestö kalisee, tutisee, kyllä järjestö, perustuksissa nimittäin niin paljon uhreja tämä sota vaati, tämä on selvää tappoa, tämä on selvää pässin tappamista, tämä ei ole kissannaintia, anteeksi nappi, tämä on totaalista Terminator-terrorismia, tämä on ydinsotaa pahimmillaan, tämä on pahempaa kun tuleva kohta 83 vuosin uutislähetys. Tämä on totaalista kauhuja tappamista. Ai, Juhani Mäkiäinen! Siellä on kaksi titaania. Juhani Mäkiäineli vastaan Henk Meister, voi saatana. Mitä tässä voi tapahtua? Tämä on armotonta tappamista. Tämä on armoton titaanien taistelu, herran jumala. Tässä alkaa hiki valumaan, perkele. Oi. Ai. Kuka voittaa? Ai. Se on tiukka. Juhani Mäkiäineli! Juhani Mäkiäineli, hyvä, kiitoksia. Heitäpä taas sähköpostia. Mä veikkaan, että yleensä Juhani Mäkiäineli on ottanut filmipaketin, joten filmipakettia lähtee. Tässä on hyvää filmiä sitten kyllä, monta filmiä. Hyvä, onnea todellakin, Juhani M.A. Todellakin. Juhani M.A. Mutta laitan vielä varmistukseksi viestiä ruudulla näkyvään osoitteeseen. Jee, Juhani, otetaan oikein voiton maljat. Juhani Mänki aina lille. Oh. Oh lala. No niin, se oli ensimmäinen arvonta, peli on avattu. Raatteetie on taas jälleen kerran raatoa täynnä. Siellä on äijää tapettu niin pahasti, että korppikotkat sen kun vaan pörrä. Julmaa sotahumor. Okei, seuraavaksi mä otan kyllä kinkerisottia perkele. Ei vaan, kyllä mä otan vielä yhden. Mika Koskimäki heittää sieltä 10, lisätään tänne uusi lista. Mika Koskimäki. Kiitoksia Mika Koskimäki. Ja ääni National Lampoon Vacationille. 6 arpajaislippua. Kyllä, se on muuten, se on tässä lähetyksessä sitten tämä kyseinen elokuva. Tulee vähän myöhemmin sitten. Toivottavasti olet kunnolla juovuksissa. Ihme, kun sitä ei ollut. Ei, kun olihan se tuolla. National Lampoon's Vacation olikin tuolla, joo, alempana, kyllä. Eli nyt se hyppää tuonne heti Spyko 2:n taakse sitten, joo. Melkoista ajankuvaa. Kiitoksia. Se on todellakin loistava filmi, mutta puhutaan sitä kohta lisää. Ai ja sitten tuli... Venäs, missä mun lista on? Unohdin sanoa päivämäärät, koska ne kuuluu asiaan. Deadly Force tuli 15. päivä 7. Deadly Force. Ja samana päivänä ensi iltaan tuli Sylvester Stallonein ohjaama elokuva. Sanokaa heti, kun tiedätte, mistä puhun. Tässä filmissä on pääosissa John Travolta, ja tämä elokuva on jatko-osa eräälle yhdelle todella suositulle 70-luvun elokuvalle, mutta tämä elokuva floppasi onnettomasti lippuluukolla, joten siitä ei kauheasti tänä päivänä, tätä elokuvaa ei kauheasti tänä päivänä muistella sitten. Sieltä Antti Kökkö ehti ensimmäisenä, minä puhun todellakin Staying Aliveista. Staying Alive!
Joo. Katselin pitkästä aikaa tämän kyllä, tätä lähetystä varten kyllä, ja tämähän on vähän saanut sellaista kyseenalaista kalkkuunan mainetta, että tämä on mukaan niin ihan älyttömän typerä elokuva tällä, mutta ei tämä kyllä mun mielestä niin typerä elokuva. Jos muistatte viime jaksosta ton Flashdancein, niin siinä tämä on vähän samantyylinen elokuva, eli John Travolta yrittää sitten päästä tämmöisen tanssiporukkaan, että se pääsisi tonne, mikä tämä on tämä... Broadwaylle sitten niin kuin johonkin teatteriin, just tämmöisiä vitu bullshit, näitä tämmöisiä tanssiesityksiä, niin kuin. Mä en jaksaisi mennä kattoon sen, no okei, kyllä mä varmaan menisin, jos se olisi niin kuin asianmukaiset tauot ja sitten kaikki cocktail-tarjoilut tämmöisen, niin kyllä mä sitten voisin mennä, mutta näin lähtökohtaisesti ei kauhean kiinnostava idea kyllä. No, Travolta menee sinne sitten harjoittelee ja sitten samalla aikaa se deittailee sellaista muijaa sitten ja tämä on siis jatko-osa siis Saturday Night Feverille. Tai siis, tämä ei ole kauhean samanlainen elokuva, siis tämä on vaan siinä mielessä, tämä on sama hahmo, tämä Tony Moreno vai mikä tämä oli, tämä Travolta-äijän nimi. Sitten se myös ihastuu sitten tämmöiseen kuumaan brittiläiseen pimuun sitten, joka on se tanssi queen siellä. Ja sitten tulee tämmöinen vähän tämmöinen valtataistelu sitten sisällä tätä tanssiporukkaa tällä ja näin. Tämähän on kuuluisa myös siitä, että tämä on niinku crazy tämä lopun tämä tämmöinen tanssiesitys, mikä se on kyllä kieltämättä vähän outo. Ja mä vähän epäilen, että tämä on kauhean niinku realistinen elokuva tanssijoiden maailmasta kyllä, siis siinä mielessä, että mun mielestä ne ei edes niille mitään generaaliharjoitusta, ei mitään, ne harjoittelee vaan niinku, tiedätkö, tavalliset vaatteet päällä, ja yhtäkkiä se on sitten se loppushow on siinä, niinku, siis ihan vitun monimutkaiset kaikki pyrotekniikat, räjähteet, kaikki savuefektit tällä, ne ei ilmeisesti niitä ei tarvitse yhtään harjoitella tätä niinku, lava-tekniikkaa niinku, ilmeisesti, no ei se siitä. Ja ihan hyvää musaa tässä. Tässä on niinku Bee Geesin musaa ja sitten Frank Stallonen biisi. Ja mikäs tää se kuuluisin biisi oli, mikä oli heti tuossa alkuteksteissä? Mun piti kirjoittaa se ylös, mutta vittu kun mä unohdin se. Mutta se ei ole Staying Alive. Mikäs se nyt on? Joku varmasti siellä katsojista tietää. Jos joku sanoo sen biisin nimen, niin mä varmaan osaan se heti laulaa teille kyllä. Mutta hyvää musaa. Ihan kivaa ajankuvaa, vähän turhanpäiväinen filmi, ja täytyy kyllä sanoa, että tämä Tony Moreno on kyllä ihan vitumonen douchebag, niin kuin, siis ihan vitu lapselle, se on tosi äkkipikainen ja tyhmä, että niin kuin, ne ei ole kauhean niin kuin, ehkä tämmöisiä niin kuin, puolettavia arvoja näin niin kuin sun elokuvan päähenkilöllä kyllä, että niin kuin, siis ei, mutta joo, kyllä tämän katto. Fever. Miten mä, no nyt mä en kyllä muista yhtään, miten toi Fever menee sitten kyllä. Vittu, nyt mua rupee oikein hämään. Pistetään tästä, jos mä löydän tosta. Mutta se oli oikein, siis siinä oli hyvää tämmöstä kasari, niinku tämmöstä niinku tsemppausmeininkiä kyllä. No okei, antaa se nyt olla. Tässä menee, mulla on muutenkin paljon filmejä käymättä läpi, niin antaa se nyt olla sitten tossa niinku jo. Cynthia Rhodes on kyllä kuuma kinkku, oli myös random. Joo, Cynthia Rhodes on se muija, kenen kanssa se alunperin deittailee, sit se niinku, no en mä spoilaa, mutta se ihastuu siihen brittiläiseen muijaan, se on vähän niinku väärä valinta sitten siinä. Joo, mutta Cynthia Rhodes oli kuuma muija kyllä. Night Fever, Night Fever. Eikö Night Fever oli jo siinä ensimmäisessä? Siis Saturday Night Feverissä. Night Fever, Night Fever. Night Fever, Night Fever. Oi vittu, pitäis mun katsoa se biisi. Prikyydy. Okei. No niin, Saturday Night Fever teme. Ei kun Staying Alive. Vittu. Hyvä ohjelma. Staying Alive theme song.
Voi persee. En mä, nää biisit ei yhtään tuttuja. Ja mainoksi. Noniin, nyt antaa, mennään ohi. Mä annan Saturday Night Feverille, eikö siis tota, mä annan tälle Staying Aliveille, mä annan varmaan 2,5 tähteä. Deadly Forcelle 3,5 tähteä, Stroker Aceille 2 tähteä. Unohdin sanoa arvosanat tässä välissä kyllä. Joo, se on siinä alkuteksteissä se biisi, se on tosi tuttu biisi. Mutta kun Staying Alive, siis Staying Alive-biisi, se on vaan lopputeksteissä. Se soi lopputeksteissä. Mä ihmettelin, että eikö tässä satana filmissä ole koko tätä biisiä, niin kun, mutta kyllä se tulee lopputeksteissä. Okei, vittu. Moi vittu. Nyt tää tosiaan kalvaa mun mieltä nyt. Staying Alive, opening skene, opening credits. Vittu mainokset, satanan persereikä. Mennyt vittuun sen vittu mainos, satan. Satan, viinaa tässä pitää ju... En mä kuule mitä. No niin, ei voi enempää soittaa. This is the end. Far from over. Oliko se sitten far from over sitten? Joo, okei. Nyt sä, tää on sitten todistettu. Voi vittu, mennä vittuun satana. Tää joku ikkuna on tässä edes. Far from over. Hyvä, kyllä siellä moni sen sanokin. Mä en vaan uskonut. Mä olin niin itsepäinen mulkkuperäs. This is the end. Far from over. Frank Stallonen biisi, eiks niin? Ai niin, se asia, mikä mua vitutti vähän tässä filmissä, tää, tota, se näkyy Clarence Boddicker, tai siis Kurt Wood Smith, eli äijä, joka näyttelee Robocopissa Clarence Boddicker, ja näkyy tässä alkutekstissä treenaamassa näitä tanssijoita. Niin mä olin tosi pettynyt, että se ei olekaan tää niinku valmentaja, se näkyy vaan siinä alkuteksteissä. Siis vittu, mä ajattelin, että oh shit, niin, oi jumalauta, Clarence Boddicker treenaa sakelin John Travoltaa, niin siis sitä voi tulla vain ruumiita, mutta väärässä olin sitten kuitenkin. Mennään nyt vihdoista viimein eteenpäin, liikaa käytetty aikaa yhteen asiaan, mutta niin se välillä on live-lähetyksissä. Onneksi viskiä on, toivottavasti teilläkin. Nyt suun kostuketta kaikki. Otetaan maljat, Staying Alive. Staying Alive. Staying Drunk. Staying Drunk. Noni. Sitten viikon päästä 22.7. iskeytyy megahitti, tai niin ainakin Universal Pictures toivoi tästä elokuvasta. Tämä on kolmas osa tietystä leffa-franchisesta. Sano heti, kun tiedät, mistä puhun. Tämä oli 70-luvulla hirveä hitti, tämä ensimmäinen elokuva. Sitten tuli toinenkin elokuva, ja sitten tämä kolmas elokuva, kuten Friday the 13th, 83 vuonna, kuvattiin myös kolmiulotteisesti sillä lailla, että sieltä näkyy, että ruudusta tulee paskaa ulos. Niin. Sun mutsi sen tietää, se on Jaws 3D, Tappaja Hai 3, kyllä.
tätä elokuvaa en nyt katsonut tätä lähetystä varten, koska tämä oli aika tuoreessa muistissa, koska jos muistatte, niin oliko se viime kesänä, kun mä tein, vai viime syksynä tein sen 3D-filmispesiaalin, se oli ensin videotalkissa ja sit mä tein myös siitä sen tota noin, viikon videovinkki spesiaalijakson 3D-elokuvista. Jaws 3D, eli tässä Dennis Quaid näyttelee semmoista äijä, joka on Chief Brodin poika, eli tämän tappajahai seriffin poika, ja se menee sitten semmoitteeseen vesipuistoon, onko se joku turvamies siellä sitten, joku vaksi tällä, ja sattuu olemaan näin, että sinne vesipuistoon saapuu sitten itse Jaws, eli tappajahai on saapunut vesipuistoon, ja tässä se on just semmoinen merimaailma on just aukeamassa, missä on just semmoisia tunneleita, semmoisia putkia veden alla ja kaikkea saaria, piraattisaareja ja semmoisia, tiedätkö sä, huvipuisto, mikä on veden alla kyllä. Niin siellä sitten Jaws alkaa tekemään tuhoa ja tällä, voiko Dennis Hopper, ei Dennis Quaid, voiko se sitten estää, oi jumalauta, olispa tästä Dennis Hopper, jumalauta, hey shit man, that's fucking shark man, that's gotta go man. Mutta ei, Dennis Quaid on kuitenkin ihan aika kova ja hän on omien sanoisen mukaan sanonut, että ei paljon muista tämän filmin tekemistä mitään, kun kokkelija meni nenästä nokkaan kuin pölynimuri imee pölyä sitten. Siitä ei sen enempää, mutta Tappaja 3 on kyllä myös tämmöinen vähän kyseenalaista mainetta nauttiva elokuva, koska tätä pidetään erittäin huonona elokuvana. Mä oon vähän eri mieltä. Tää on aika kohtalaisen viihdyttävä elokuva. Ei tää hyvä elokuva siis niin kuin perinteisin mittakaavoin mietittynä ole, mutta siis hauska ja hölmö elokuva ja erikoistehosteet tässä on erittäin huonoja. Visuaaliset efektit on todella huonoja. Ja tarina kertoo, että siis niillä ei ollut vaan aikaa. Niillä ei ollut aikaa hioa niitä tehosteita loppuun. Ja se oli tosi vaikea filmi tehdä, kun tää kuvattiin 3D:llä ja kaikkea. Tässä muuten, vaikka sitä ei mitenkään erityisesti mainita, niin tässä Suomi Blu-rayssä on siis ihan Blu-ray 3D-versio sitten, että ne sais kyllä niin kuin oikeasti mainita sen jossain tässä kannessa, meinaa. Vittu, ei, siis se on tässä pienellä. Jaws in 3D. Mutta ei se sanota, tässä ei missään lueta Blu-ray 3D. Niin kuin sä voit kuvitella, että jaa, niin se on se vittu anaglyfinen paskaversio, niin ei oo. Tää on ihan aito Blu-ray 3D ja täytyy myöntää, että siis ne 3D-efektit sinänsä on ihan hyviä kyllä, että se vaikutelma on ihan hauska, siis ne on paskan näköisiä, mutta siis ne kolmiulotteisuus on hyvin tehty tässä filmissä kyllä. Kyllä mä Jawsille ihan koska tahansa 3,5 tähteä vedän, mutta ei nyt varmaan ehkä niissä mielissä, miten elokuvan tekijät on tarkoittanut, vaan siinä mielessä, että tää on helvetin pöliä elokuva ja typerästi tehty, mutta siinä mielessä niin kuin huono, mutta hauska elokuva kyllä, Jaws 3D. Ja varmaan kaikki siellä katsomassa on tämän elokuvan nähnyt. Ja Hexa, Scarface on syntymävuotinen yksi kovimmista, Blu-ray-versio löytyy hyllystä, kyllä. Ai vitsi, Scarface, se on kyllä, se on niin vitun kova, se on niin helkkarin kova, ja nyt se on niinku kiistaton suvereeni ykkönen tällä listallakin, 106 euroa Scarfaceille on äänestetty siellä. Kiitoksia Hexa. Mun mielestä Jaws 3 oli vähän ok, olisi saanut vähän enemmän ruumiita tulla. Noi 3D-efekti on niin huono, että on hauska. Joo, se on. Siinä on kyllä, siinä saa naurattaa kyllä. Toi tarvitsisi masteroinnin ihan hirveä laatu nykyisessä Blu-rayissa jo. Joo, muistaakseni, siis se varmaan johtuu siitä, se huono kuvanlaatu tässä. Mä pistin kans merkille se. Siis se johtuu siitä, että ne on tehnyt multiple passeja näille visuaalisille efekteille. Ja siihen aikaan, kun näitä tehtiin, niin ne joutui sen optisen printerin läpi ajaa ne niin kun jokaisen passin aina. Ja joka kerta periaatteessa se kuva huonone. Ja siis se on roskaisa ja niin kun siis rakeinen kyllä kuva siinä. Että. Mutta se johtuu, mä veikkaan, että suurimmaksi saa syyttää kyllä 3D:tä kyllä. Mutta ihan totta kyllä. Saisi tulla ehkä vähän parempi masterointi tästä, koska tämä on kyllä sen arvoinen kyllä. Ja hei, muuten, for the record, mun mielestä mä en oo ikinä nähnyt Jaws 4, vaikka mulla on se VHS ollut miljoona vuotta hyllyssä, niin mä en muista, että mä olisin ikinä kattellut sit. Onpas pölyinen kasetti. Kuka täällä pölyttää? Tunnusta heti. Sitten, oi, liikutaan ajassa taas vähän eteenpäin, vai pitäisikö sanoa liikutaan menneisyydessä eteenpäin? 20.
9. päivä 7. Ja jälleen kerran saa arvata. En muista, onko mä tästä filmistä kauheasti puhunut Videospace-ohjelmassa. Mutta täytyy sanoa, että tää on yksi tämmönen lapsuuden suosikki. Ja, siis mä joskus sitten teininä, mä en ollut ihan varma edes. Siis onks mä nähnyt unta tämmöisestä elokuvasta? Onks tämmöistä elokuvaa olemassa ylipäänsä? Koska tätä ei tullut mitenkään telkkarista ikinä. Mä en tiedä, onko sitä tänäkään päivänä esitetty televisiossa. Varmaan ehkä joskus, mutta ei ainakaan silloin, kun mä olin aktiivinen television katsoja kyllä. Tää on brittiläinen elokuva. Heti saa arvata, kun tietää. Brittiläinen elokuva, vähän tämmönen satuelokuva, vähän Star Warsin tyyliin tehty elokuva. Ja kiistatta niin kuin tehty rahastamaan niin kuin tätä Dungeons and Dragons ja sitten tätä Star Wars tämmöstä boomia, mikä oli siellä kuumimmillaan. Ja tämähän tuli sitten vähän Jedin paluun jälkeen ja tälläin, mutta tämä oli ilmeisesti hirveä floppi. Tämä oli kallein englantilainen elokuva, mitä on ikinä tehty siihen mennessä. En tiedä, onko se ylittynyt. Varmaankin on. Mutta oli hirveä taloudellinen pettymys. Mutta siellä, hei, Halloween Jack, sun mutsis Henkmeister arvata Krull 5/5. Kyllä, minä puhun nyt elokuvasta Krull. Voi vittu, tää putos, voi vittu, nyt kaikki filmit levis, voi vittu. Krull. Ai ai. Tää on pelkästään Krull, eli on tämmönen planeetta, jossa asuu hyviä ihmisiä, sitten tämmönen demonivuori avaruudessa saapuu sitten tälle planeetalle, ja sitten siellä on tämmönen monsteri gargoile itse saatana sitten, vai mikä tää on sitten, se asuu siellä vuorella, ja sitten se haluaa mennä naimisiin tän planeetan ilmeisesti prinsessan kanssa, ja sitten tää äijä, muuten planeetta sen nimi on Krull, ei tän äijän eikä sen aseen, millä se saa. Mikä helvetti? Mikä se aseen nimi on? Se oli se joku, se mikä näkyy tässä, tää heittotähden näköinen. Mä en muista, mikä se aseen nimi oli. Mutta any case, tää on hyvin tämmönen perinteinen fantasiaseikkailu, että tää äijä, yksinen soteuri lähtee sitten matkalle, apurinsa semmoisten Richard-äijän kanssa lähtee sitten suurelle seikkailulle pelastaakseen tämän prinsessan sitten, koska nää oli menossa naimisiin ennen kuin tää kusimulkku-demoni sitten kidnappasi sen. Niin. Sitten ne menee hakemaan sitä yhdestä luolasta tämmöten heittotähden näköisen vekottimen. Mikä vittu, kun mä en muista sitä nimeä, mikä se oli se helvetti. Mikä sen nimi oli? Mutta se on semmonen maaginen ase, millä voi tappaa tän itse monsterin sitten. Sitten tää noudattaa hyvin paljon tämmöstä roolipelimäistä tarinan kerrontaa, eli ne menee paikasta A hakeneen, kun tiedätkö, tiettyjä asioita, ja sitten ne törmää matkalla uusiin seikkailijoihin, joka lyöttäytyy heidän mukaansa. Tässä näyttelee nuori Liam Neeson, näyttelee tässä myös, ja sitten, oliko se Pete Postlewaite tässä? Tässä oli hyviä näyttelijöitä kyllä. Ja täytyy sanoa, että siis tää, mikä teki vaikutuksen kiluna tää, niin siis tässä on aivan vitun hyvät tehosteet. Siis vielä tänäkin päivänä nämä on upean näköisiä miniatyyrimalleja. Tässä muistaakseni oli sama äijä tehnyt nämä, Derek Mettings oli tehnyt nämä pienoismallit. Eli sama äijä, mikä on Bondeihin tehnyt näitä pienoismalliefektejä kyllä. Ja niin kuin myöskin Sammal siellä chatissa sanoo, niin hämähäkkikohtaus, niin se vieläkin saa niinku sillain, just mä tuoreeltaan katselin tämän täältä Blu-ray DVD:ltä, joka on jossain täällä lattialla nytten. Suomi DVD:ltä katselin, niin se saa selkäpiitä karmimaa kyllä, siis se on semmoinen hieno stop motion animoitu hämähäkki, mikä, se on tosi kuumottava kohtaus, se, jotenkin se on niinku inhottavan näköinen, se on semmoinen läpinäkyvä hämähäkki, ja siis se jotenkin tosi, se on animoitu niin hyvin. Mutta sitten kun se on stop motion, niin se on vähän sellainen epäluonnollisen näköinen. Se on tosi puistattavan näköinen ja se on sillä lailla, että hoi saatana, että niin kuin, en mä kyllä menisi tommoseen paikkaan, missä tommonen lukki niin kuin on siellä. Ja se vääjäämättä tulee kuin Terminaattori sun päälle sieltä ja mikään ei voi estää. Epäilemättä tää on ottanut myös inspiraatioisten Taru Sormosten herra kirjoistakin kyllä kaikkeen. Mutta hyvin tehty, hienosti toteutettu fantasia-elokuva ja vähän ehkä semmoinen synkempi fantasia-elokuva, siis tässä on oikeasti aika raakojakin kohtauksia, siis kun niiden tyyppien päät halkeaa ja se tulee se mato lentää päästä ulos. Mun tietääkseni tää VHS on pikkusen leikattu näistä kohdin sitten, mutta tässä on leikkaamaton versio. Ilman muuta
mun mielestä Krullista pitäisi tulla kyllä 4K joku juhlajulkaisu, koska tämä mun mielestä ansaitsee se. Siis vaikka tämä on vähän tämmöinen satulällyhomma, niin ei tämä mun mielestä ole mikään... Tämä on silti ehkä vähän vanhemmille suunnattu kyllä, että niin kun, ei ole kyllä niin kuin... Ei tämä ole mikään ihan lälläreitten filmi. Ja mulla on ihan vitusti nostalgiaa kyllä tätä filmiä kohtaan kyllä. Että Ja se, niin joo, se piti vielä sanoa, se itse demoni, se on hyvin kuvattu ja siis tosi creepy tämmönen niin kuin monsteripuku. Ja siis se on niin kuin tosiaan semmoista nightmare fuelia, siis se demoni ja sitten tää muija, siis tää hämähäkki, mikä suojelee sitä, tai siis se on siellä, muija on siellä keskellä sitä pesää vankina ja tällään. Okei. Mut vähän ajatus haahuilee tässä vähän kun on otettunut viskiä tässä, mutta niin kuin kuitenkin suosittelen, jos et ole ikinä nähnyt Krullia, niin mä veikkaisin, että jos yhtään tykkäät noista Star Warsista tai Lord of the Ringsista, niin aivan varmasti kyllä tykkäät myös Krullista kyllä. Krulli vilahti. Siellä on monet on sanonut, että Krullia Knull. Krull ei ole mikään lasten elokuva ja Krull on kyllä mainio. Niin siis tää on oikein hyvä kyllä. Bullittin ohjalta, joo, siis tää oli toi Peter Yates, kyllä aivan oikein, hyvin mainittu, unohdin sanoa tuon, mutta neljännen seinän suojelta tieltä Bullittin ohjaajalta. Ei ole mikään paska jätkä kyllä. Ja Mill Creek on Jenkeissä kyllä Krullin Blu-rayna julkaisessa, mutta ei nykyään enää Blu-ray enää riitä. Me tarvitsemme 4K Ultra HD, niin että se on, niin että persireikäkin erottuu sieltä hämähäkin sieltä niinku takapuolesta niinku siihen niinku ihan täysillä pikseleillä kyllä. 186 ihmistä katselee, no niin, painakaa peukkua hämähäkin persireijällä. Elokuvaprojektori, tän voisi katsella tänään. No niin, hei. Aina jos joku sanoo noin, ja mä olettaisin, että sä niin kuin inspiroiduit tästä, mitä mä sanoin, niin tämä on semmonen, mikä lämmittää kyllä sydäntäni kyllä. Voi vittu, kun nää filmit on. Voi vittu. En mä nyt ala mitään siivoa, vaan nyt on mentävä eteenpäin, kun on paskat housussa. Sitten, samana päivänä, uskomaton päivä, mutta samana päivänä Jenkeissä tuli ensi iltaan kansikuvastakin jo tuttu, videotalkistakin jo tuttu, mutta National Lampoon's Vacation, eli suomeksi Faijalla homma hanskassa. Valitettavasti mulla ei tapani mukaan tavoistani poiketen mulla ei ole esittää kotimaista VHS tästä, koska sitä mulla ei ole. Mutta täytyy sanoa, että Faijalla homma hanskassa on aika typerä suomennus, mutta tavallaan se kruunaa koko kokonaisuuden. Mutta tässä, hyvät katsojat, tässä on 4K Ultra HD-versio, mikä juuri julkaistiin. Ja mun mielestä nyt täytyy heti kärkeen sanoa, että tämä on yksi siisteimmistä kansikuvista kyllä, niin kuin, mitä on konsanaan tehty. Siis I fucking love this. Tämä on aivan mahtava kansi kyllä. Siis tämä on, mä en tiedä, onko tämä Boris Vallejo vai kuka on maalannut, mutta huomattavasti parempi kuin tämä, mikä on sitten täällä sisähommassa tämä. Mutta Vacationissa, niin tämähän on ensimmäinen, sehän meni niin, että toi National Lampoon, niin te tiedätte, se on vähän semmoinen niinku huumorilehti, vähän niin kuin Mad Magazine, niin USAssa. Se ei ole Suomessa ilmestynyt, mutta siellä se vissiin on vähän samantyylinen lehti toi. Ne oli ollut ise hitti ton Delta-jengin kanssa, eli Delta Force, ei vaikka, se on toi Animal House, Delta Force-jengi. Niin. Ne, sitten se edellinen filmi, se National Lampoon's Goes to Movies, ihan sikapaska, mä oon sen kattonut, se on ihan perseestä. Mutta sitten oli hirveä, niin kuin, tiedätkö, hinku, että me tarvitaan hittiä, ne pestää Chevy Chase, ja nyt me tehdään tämmönen aito amerikkalainen perhe road trip -filmi, ja Harold Ramis tuli siinä sitten kanssa. Itse asiassa Harold Ramis oli eka projektissa, ja tämähän perustui John Hughesin käsikirjoitukseen, ja se oli alun perin käsikirjoitus sijoittu 50-luvulla. Että sitten se
elokuvan tekijät siirsi sen 80-luvulle ja pestas Chevy Chasein siihen sitten. Ja loppu on historia. Tämä on helvetin hauska komedia. Oon katsonut tämän vaikka kuinka monta kertaa. Nyt se tuli taas 4K Ultraholta katsottua. Täytyy tässä myös mainita, että tämä on ihan sikahyvällä kuvalla. Siis niin kuin todella top notch kuvan laatu. Eli Clark Griswold ja perhe lähtee sitten Chicagosta kohti Los Angelesia, kohti Valley Worldia, ja matkalla tapahtuu sitten kaiken näköistä kommellusta, ja mun suosikkikohtauksia tässä on tietysti serkku Eddie, jota näyttelee toi Randy Quaid. Ja sitten se heti ensimmäinen suurempi sketsikohtaus, se on ihan mun suosikki, se kun ne vahingossa eksyy sinne slummialueelle, ja itse asiassa kommenttiraidan kuuntelin tässä kanssa, niin Harold Ramis, elokuvaohjaaja, niin sanoi sitten, että ei vitsi, että niin nykyään en tekisi tätä kohtausta tällä lailla, miten se on tehty. Eli tässä nämä mustat kundit sitten kuvataan niin todella nykymittapuulla vähän rasistiseen sävyyn, että kaikki on varkaita ja sutenöörejä ja mitä kaikkea, niin mua aina naurattaa se yli kaiken se, kun toi Chevy Chase kysyy siltä sutenöörin näköiseltä mustalta kundilta, millä muijat kainalassa se, että hei, tiedätkö mistä pääsee seuraavalla liittymään niin kuin takaisin moottoritielle, niin se vasta, fuck your mama! Fuck your mama! Toi on jäänyt mieleen kyllä. Ja nykyään ei todellakaan, siis taas helposti tämä voisi tehdä niin kuin PG-13 komediaksi. Ja siis tästä mä tiedän, tässä on se remakekin, mikä on tullut 2000 jotain, 10 jotain. Tai no ei se remake, se on vähän niin kuin jatko-osa. Eikö siinä sitten tämä Rusty, tämä poika, niin lähde seikkailemaan oman perheensä kanssa. Ja sieltä oli Christina Applegatekin on siinä. Ei se kauhean hyvä ollut kyllä. Mutta tää on komedia kultaa, Beverly D'Angelo, ihana Beverly D'Angelo on tässä. Ja sitten se kuuma muija, se mallimuija, mikä tässä on, niin se on kans tosi kuuma. Ja alastomuutta löytyy, kirosanoja löytyy, ja sitten myös se Chevy Chase, kun se sekoo ja sen, I think you're all fucked in the head. Niin kuin kuka sanoi perheelle tollain, kun se, niin kuin siinä alkaa Chevy Chaseillä meinaa keittää yli kyllä hatusta, niin kuin perkele sen. Sitten tietysti lopussa, kun ne saapuu Valley Worldiin ja Valley World on kiinni, sitten se painaa sitä nappia. Sorry, we're closed. Huhuhu. Eikö se oli, sorry, we're closed for maintenance at least 3 weeks. Huhuhu, sorry, huhuhu. Sitten Chevy Chase lyö sitä nukkeen pää. En mä tiedä, ei varmaan kuulosta yhtään miltään, kun mä selitän näitä, mutta ne on hauskempia, kun ne katsoo. Ja varsinkin ne on hauskempia silloin, jos sulla on hirveä lapsuuden nostalgia tässä, tätä filmiä kohta. Tiesittekö sitä, että alun perin tämä elokuvan loppu oli ihan erilainen? Ne oli kuvannut erilaisen lopun siihen, että se oli sillä lailla, että ne ei mennyt Valley Worldiin, vaan ne meni sen äijän, sen Walt Disney äijän talolla, ja sitten siellä Chevy Chase uhkailee sitä aseella. Ja käskee sen tanssiin ja tekee temppuja. Viimeinen 15 minuuttia kuulemma koeyleisönäytöksessä oli aivan hiljasta. Ja sitten kun filmi loppui, niin siihen asti oli ollut naurua täynnä. Ja sitten kun se filmi loppui, niin kaikki oli vaan sitä, että okei, vähän bummer oli tämä loppu kyllä. Ja varmaan tässä tapauksessa täytyy sanoa, että mä oon ihan varma, että tämä on varmasti parempi tämä loppu, mitä ne sitten kuvasi uudestaan tätä varmaan, missä ne menee sinne Valley Worldiin. Olisi joskus hauska nähdä se toisenlainen loppu, mutta sitä ei tietääkseni ole missään versiossa, eikä missään ikinä ole julkaistu kyllä. 5/5 Vacation, yes. Christmas Vacationin katoin, joskus ennen se jäi noista. Joo, mun mielestä Christmas Vacation on varmaan vieläkin parempi filmi, mutta tää kuitenkin, tässä on oman kaltaisensa nostalgia. Täytyy muistaa, että Christmas Vacationilla ja tällä filmillä, niillä on aika monta vuotta väliä, tiedätkö, siinä on 6 vuotta väliä, että siinä on 80-luvun luku kerennyt jo menee välistä ohi. Eikö se tullut 89 toi Christmas Vacation, kyllä. Kyllä mun mielestä se European Vacation, se on ihan hyvä, se on ihan ok. Kyllä mä sitä tykkään, kun mä katselen sen, mutta ei se läheskään yllä näiden kahden ensimmäisen tasolla. Ja myöskin se Vegas Vacation, se on lähinnä väsynyt remake, se niin kuin väsynyt yritys tehdä, niin kuin capturoida samaa taikaa tuohon. Joo, siis John Candy, ja siis siinä alkuperäisessä versiossa John Candy ei ole ollenkaan. Eli ne ei mene ollenkaan sen Valley Worldiin, mutta onneksi ne kuvasi sen uudestaan.
Ajattelen aina tätä leffaa, kun mennään johonkin huvipuistoon ja pysäköidään autoa parkkipaikalla, kyllä. Airolla mä tykkään Vegas Vacationista eniten. Miten se voi olla mahdollista? Miten se voi olla tieteellisesti mahdollista? Näin. Miten? Onks tää ensimmäinen Chris Ward-perhe-elokuva, mikä sä oot nähnyt? Sit mä ymmärrän, mutta niin kun... No! Ja Janne S. on ota Strange Invaders-listalla. Eikö se herkkupallero vielä oo listalla? Strange Invaders. Ei ole. Herra Jumala. Strange Invaders. Nyt sitten, jos joku sieltä kysyy, että mikä helvetti on Strange Invaders, niin kohta minä teille kerron siitä. Nimittäin se julkaistiin juurikin näihin aikoihin sitten kyllä. Ja Janne S:lle arpajaisliput, että kohti seuraavaa arvontaa ollaan taas kovaan tahtiin menossa. Ja Heksalle piti, joo, Heksalle myös arpajaisliput, että Heksalta taisi jäädä tosta. Noin, heitetään sit tohon. Joo, tää on paljon kätevämpää, mulla on tää koko ajan tää arpajaisliputen lista tossa näkyvillä, niin... Oon nähnyt Animal House, se on kyllä kova. Lounaskohtaus, loppukohtaus parempi. Kyllä mun mielestä siis Chris Waldin 1, 2 ja 3 on parempi. No okei, Chris Waldin 1 ja 3 on kyllä parempi kuin Delta Jengi. Pops 83 listalle. Ai mihin listalle? Otetaan sitten Janne S. vähän viskiä tosta ja mennään eteenpäin Vilimeistä. Viimeisen sen näistä. Tykkään kasinokohdeluksesta yleensäkin. Tässä oli hienoa meno, kun Clark sekoilee uhkapeli ongelman parissa. Okei. Ja sitten Retribution sanoo, että tykkään eniten 2015 väkeissä. Okei. Ei hyvät. En ymmärrä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kaikki saa tykätä, mistä haluaa. Chris Walt on parempi kuin Delta heittämällä. Jotenkin Delta ei minusta yhtään. Mä oon ihan samaa mieltä, tutipuntti. Mun mielestä esimerkiksi Kaasukuningas on hauskempi kuin Delta-jengi, saatana. Call me Grace. Mutta hei, nämä on kaikki makuasioita ja niistä saa ja pitää riidellä. Se on hauska. Se on elämän suola. Coop 77, niinhän se sanoikin, Kaasukuningas on kyllä parempi kuin Animal House, joo. Yes. Hei, mennään eteenpäin. Eteenpäin. Vielä yksi sitten heinäkuussa. Tämä ilmestyi myös samana päivänä kuin Cruel ja Natural Lampus Vacation. Huomattavasti pienemmän profiili elokuva kyllä. Mutta onhan tämäkin mainittava tässä. Voi vittu, nämä vitun filmit levistää näin. Joo. Ryövärit Space Riders, eli Roger Cormanin tuottama tämmönen Star Wars rip-off sitten kiertää Battle Beyond Stars-matskua ja kiertää James Hornerin musiikkia. Unohtu muuten mainita, että Krullissa on tosi mahtava James Hornerin soundtrack. Mutta James Horneri teki Cormanille musiikkia ja niitähän käytettiin monessa leffassa, mukaan lukien Space Riders. Tää on tosi yksinkertainen elokuva. Semmonen killi joutuu avaruusryöväreiden vahingossa matkaa vahingossa, koska ne ryöstää sitten yhden mestan ja sitten ne lähtee avaruuteen ja sitten nämä avaruusryövärit sitten haluaa jollain keinolla sitten palauttaa tämän pojan sitten kotipaikkaa ja tämä on tosi lapsellinen elokuva kyllä. Ja oikeastaan siis tässä on kiehtovinta se, miten Roger Corman kierrättää kaikkea niin kuin edellistä filmeistä matskua. Forbidden Worldia on käytetty,
Galaxy of Terroria on käytetty ja sitten tätä Battle Beyond the Starsia, niin kuin siis mä en tiedä kuinka paljon tässä on niin kuin uutta tehty, siis tietysti on uudelleen kuvattu eri näyttelijä nämä, mutta nämä setit on suoraan niin kuin esimerkiksi Galaxy of Terrorista ja myöskin nämä avaruuskohtaukset on suoraan Galaxy of Terrorista, mutta kyllä tämä sinänsä toimii ja tämä ei mikään kauhean pitkä elokuva, 83 minuuttia, niin tavallaan tämä oli ihan hauska tämmöinen makupala kyllä. Jos ei nyt odota mitään kauhean niin kuin kuuta taivaalta, niin tämä saattaa toimia, mutta kyllä sulla tarvii olla vähän semmoista niinku elokuva, siis tämmöistä niinku sinefiilin vikaa ja myöskin tämmöistä niinku elokuvahistoriasta tietävyyttä, että sä pystyt tästä nauttimaan, koska mun mielestä, niin kuin sanottu, se ehkä se backstory tässä elokuvan teossa on paljon kiinnostavampi kuin se itse lopputuote kyllä. Mutta Space Ridersille, hei, mä oon antaa Krullille, mä annan 4 tähteä, National Lampoon's Vacationille 4 tähteä, Space Riderille mä annan No tää ei ollut pitkä, 2,5 tähteä. Annetaan 2,5. Jos taas kestänyt joku 103 minuuttia, 115 minuuttia, niin ei juman kautta. Ja sitten olisi kyllä, meikäläisen kärsivällisyys olisi kyllä lakannut siihen. Ja täytyy sanoa, että tässä oli pari ihan hyviä tämmöistä niin kuin hyvin maskeerattua alienia tässä, että niin siinä mielessä kyllä pointsit sitten koti kyllä. Nyt ne vekes veikkös, Vegas Vacation, sinne mihin aurinko ei paista, Christmas Vacation, Vacation on parhaat. No niin, Ossi sen tietää kyllä. Oli ehkä vähän liikaa se koiravitsi Vacation. Hei muuten tupes, kun mä kuuntelin sen kommenttiraina, niin siinä oli joku juttu, mitä ne oli poistanut sitä koirakohtauksia. Oliko se silleen, että siellä oli joku, niin kuin, tiedätkö, joku verinen, oliko se niin kuin veressä se koiran panta tai jotain semmoista, että ne oli niin kuin ajateltu, että ei, tää on varmaan a bit too much, jos tää on veressä. Vai oliko se periaatteessa niin, että siinä olisi ollut semmoinen verinen joku koiran raato, semmoinen niin kuin, tiedätkö sä, karvamytty siinä. Niin mun mielestä siinä oli silleen, ne sanoo, että niin kuin, joku oli siinä niin kuin, hei. Että niin kuin, ihmiset ei tule kyllä niin kuin arvostamaan tätä juttua. Mutta heitetään tässä Ossi-leffa-arkistolle sitten kuule vähän arpajaishyvää. Koska sieltä tulee uhkaavaan tahtiin. Arpajaisia taas. Kolme lippuja. M. Jaada. Jälleen kerran yksi lippu. Ja M. Jaada sanotaan Riski Pilsneri. Tom Cruisen eka päärooli. Kyllä hei, Riski Pilsneriksestä puhutaan myös pian. Koi. Very soon, very soon. Mutta hei, Riski, Piskirisnes ei ollut tota listalla vielä. Pistetään Piskirisnes. Pistetään se tänne kakkoseksi. Riski Business. Veren janohan, hei paskahanska, veren jano löytyy ihan viimeisen listalta. Eli hunger on veren jano. Kirjoitetaan tähän hunger. Sehän oli viime kvartaalin jaksossa kyllä. Piti hakea kans vähän viskiä viunakaapista, kun Vilho hörisi tossa, niin alkoi suussa napsamaan. Okei, no niin, paskahanska, se on miehen työ. Oi jumankaata, kohta 200 katsoja, oi sookeli. Hei, painakaa sitä tykkäystä, ja varmaan yli 100 ihmistä, jotka ei vielä tykännyt tästä. Mä aina niitä kalastelen sen takia, koska niillä on oikeasti merkitystä. Jos viittitte tehdä sen verran serviseen, niin se ei ole kauhean iso vaiva kuitenkaan, eikä maksa teille mitään, joten painakaa sitä tykkäystä, tykkäätte 83 vuoden lähetyksistä. Sitten. Seuraavana tässä listalla, ei juman kautta, ennen sitä juhlitaan Henkmeisteri, se on Henkmeisteri, se on Henkmeisteri, joka lahjoitti 5 kanavan jäsenyyttä, Rambo, Pasanen, Eero Quick ja Muppelo, Juha myös 7-8 vesipullossa jäsenyyden jäsenyyttä. En mä tiedä, miksi mä laudan YMC. Oho, tuli jotenkin 105 tykkää. No niin, antaa, hei nyt sitten tykkäykset Henkmeisteri. Henkmeisteri, kaikki kunnia. Hei, juman kautta, Henkmeisteri.
Henkmaisteri. Viimeksi muuten sanoin, että Henkmaisterin on Simo Salmisen kuva. Eikä mua voi syyttää. Toi Henkmaisterin kuva näyttää Simo Salmiselta kyllä, mutta se ei ole Simo Salminen. Se on Saturday Night Live-sketsi. Hyvä, että mainitsit sen. Henkmaisterille myös sitten arpeislipuketta. Henkmaisteri. Henkmaister, kaikkien kanavan jäsenyysjanoisten sankari, aikamme legenda. Kävin muuten tänään, Henkmaisteri pisti lahjoitusboksia, kävin tänään hakemaan lahjoitusboksia tuolta Kalevan Prismalta. Se ei todellakaan ole lähellä mun kämppää, mutta kävin hakemaan sen sieltä tosiaan. Ja hei, Janne S-paketti ja Freakazoid-paketti on vielä unboksaamatta. Sen verran voin paljastaa ensi kuun aikataulua, että olen aikatauluttanut Freakazoid-paketin unboksaamisen anteeksi nyt. Nämä aina vähän venyy nämä unboksaukset, mutta kyllä nämä kaikki saadaan tämän vuoden puolesta. Freakazoid unboksaus olen aikatauluttanut ensi kuulle oktober perjantai 20. päivä. Se on Cinemadrome on Halloween silloin lauantaina, joten se on perjantaina se lähetys kyllä. Ja sitten Janne S. vedetään marraskuussa ja sitten vedetään Henkmaisteri, vedetään jouluna. Joulun alla vedetään Henkmaisteri, vedetään Henkmaisteri. No hyvä, että on hyvä muistuttaa. Ja joo, ja hei, kaikki uudet jäsenet, tulkaa Discordin serverille. Siellä on semmonen uusi palsta. Se on yle, muut ja sitten uudet jäsenet moikkaa palsta, niin sinne voi sanoa, että morjens. Että olen päässyt tänne kanavalle. Pitäisi kaikilla olla kyllä access sinne tukia ja supersäkkiä uijui jäseniä kyllä. Tykkäys on aina eka asia, minkä teen, kun meidän tsiikalivää. Pieni kunnianosoitus juonteelle. Ja ei tosiaan maksa mitään. No niin, kanava. Se on hyvä. Se on hyvä kuule kanava. Ja nyt on Henkmaisteri pistetty. Arpeis palkinto. Ja mennään eteenpäin sitten. Ja hei, nythän me ollaan saatu pakettiin jo. Me ollaan saatu jo heinäkuun pakettiin sitten. Eli Space Riders oli heinäkuun viimeinen. Ja nyt sitten on saavuttu kaikkien suosikkisegmenttiin uutisia, maailman uutisia maailmalta. Tässä on tiukka paketti sitten tapahtumista, mitä tapahtui 1. heinäkuuta ja 30. syyskuuta 1983 välillä. Tämä on minun suosikkiosasto. Ja nyt sitten lähtee. 1. heinäkuuta, eli sama päivä kun Stroker Ace tuli USA:ssa ensi iltaan. Yhdysvaltain varapresidentti George W. Bush, ei siis George H.W. Bush, eli George Bush senior, saapui kaksipäiväiselle vierailulle Suomeen. Joo, silloin ryypättiin ja silloin nussittiin. Se on aivan taattua, se Mauno Koivisto ja George W. Bush veti 2-1 siihen. No niin, nyt menee törkeäksi. Ei mitään, jatketaan. Koska seuraava uutinen on itse asiassa lapsillekin sopiva uutinen, ellei mä pilaa sitä. 15. heinäkuuta 1983 Nintendo Family Computer, eli Nintendo Famicom, saapui markkinoille Japanissa. Historian havina. Eli 8-bittinen Nintendo saapui Japanissa markkinoille. Huomatkaa sitä, että se saapui, sillä kesti muun muassa 2 tai 3 vuotta, että se saapui Pohjois-Amerikan markkinoille. Ja siitä varmaan pari vuotta vielä, että se saapui Suomeen sitten. Tai vuosi pari. Tuli Eurooppaan ja Suomeen. Että silloin asiat liikkui paljon hitaammin kuin nyt. Niin kuin, voisitko kuvitella nyt, että okei, PlayStation 6 julkaistaan Japanissa tänä vuonna. Nyt jouluksi. Ja sitten se tulee ehkä, sanotaan 29, niin se ehkä saattaa tulla Suomeen. Ehkä. Mutta se oli 15. päivää, siis Famicom oli hirveä hitti kyllä. 21. heinäkuuta, maailman kylmin, tähän mennessä, maailman kylmin mitattu lämpötila. Muistakaa päivämäärä, 21. heinäkuuta. -89.2 celsiusta mitattiin Vostok-tutkimusasemalla Etelä-Mantereella. Kuvitelkaa -89 pakkasta.
En suosittele kyllä kauheasti ulkoilemaan tällä kelillä, niin mä veikkaan, että saattaisi olla hengittäminen, ja saattaa olla vähän vaikeaa kyllä. Tossa kelillä kyllä. Joo, se on ihan totta. Aceman, sä puhut tosta 83, tai siis tosta console crashista kyllä. Se on asia erikseen kyllä. Ehkä joskus voidaan siitä puhuta. Pohjois-Amerikan tietokonepeli crashi. Niin, se olisi ehkä asiaa sitten Videospace Historia -lähetyksen. Ei tunnu missään. Lapsena hiidettiin pelkkää ylämäkeä kouluun 89 pakkas. Niin just, vaikka tultiin takaisin kotiin, niin se oli silti se ylämäki. 28. heinäkuuta Yhdysvaltain kongressin edustajanhuone epäsi Yhdysvaltain avun Nicaraguan hallitusta vastaan taistelle kontra sisseille. Tämä on tärkeä uutinen, siksi mä halusin poimia se, että tämähän niin kuin poikii kosolti ongelmia sitten presidentti Ronald Reaganille, koska sehän tuli tää tämmönen, se ei ole varmaan tähänkään päivään selvitetty, se Iran-kontra-skandaali, eli periaatteessa näin niin kuin short story, niin kuin long story short, se meni niin, että CIA:n äijät ilmeisesti myi huumeita ja aseita saadakseen rahaa silleen, että ne pystyi rahoittamaan näitä sissejä, koska kongressi ei antanut rahaa, ja tää kaikki tehtiin niin kuin presidentin hyväksi, siis se oli sanonut, että ok, tehkää vaan. Ei tiedetä varmaan tänäkään päivänä vielä tätä asiaa. Tai sitten ehkä tiedetään, en ole niin perehtynyt tähän asiaan, mutta kutakuinkin jotenkin näin se meni sitten tämä. Päätös oli tappio asiaa voimakkaasti ajaneen presidentti Ronald Reaganin Keski-Amerikan politiikalle. Joo, siis Reaganin halusi pitää nimenomaan neukut ulos Keski-Amerikasta. Ei mitään, niin kuin tiedätkö, Kuuba kakkosia sinne. Kai se jollain tavalla sitten onnistukin tämä. Sitten suuria uutisia, oi jumalauta, Suomessa jytisee, nyt todellinen uutisjytky, nyt stop the press, kaikki painokoneet uusiksi, tämän voidaan painaa tämä uutinen vaikka kuinka monta kertaa. 30. heinäkuuta Kiteellä vietettiin suomalaisten höyrylaivojen 150-vuotisjuhla. Tämä oli niinku maailmanlaajuinen uutispommi. Kaikki olet sitä, oi saatana, vittu mitä paskaa. Siis vittu, we gotta do that shit, man. Niinku vittu, näin oli. Sitten edelleen lintukodessa pöhisee. 10. elokuuta presidentti Mauno Koivisti vihki käyttöön uuden Karigasniemi-Utsjoki-tien. Karigasniemi-Utsjoki. Okei. Okay. Kuinka moni sieltä on Utsjoelta kotosi? Tai yleensä Lapista? Mä en ole kuullutkaan tuommoista tiestä. Ja sitten myös tämäkin kannattaa mainita, että 22. elokuuta Ruotsin kuningas Karle XVI Kustaa ja kuningatar Silvia saapuivat valtiovieralle Suomeen. Kauhean kiva, kauhean idyllistä. Kaikki tämä oli, elämä oli täydellistä siihen aikaan, mutta tilanne pääsi käsistä sitten. Heti 1. syyskuuta. Kohtalokas päivä. Nyt alkaa kylmä sota meinaan niin kuin kuumeneen aika saatanan nopeasti äkki. Neuvostoliiton ilmavoimien hävittäjäkone ampui alas Korean Airlines lentoyhtiön lennolla KAL 007. Ollaan Boeing 747 matkustajakoneen sen eksyttyä Neuvostoliiton ilmatilan lähellä Sahalinin saarta. Kaikki 269 koneessa kuollutta saivat surmansa, ja mukaan lukien yksi niistä oli USA:n kongressiedustaja Larry McDonald. Joo. Nämä oli hirveä, aika kova uutisjuttu, ja siis tämä niin kuin oikeasti niin kuin povattiin jo, että niin kuin, vihto, tämä aloittaa maailmansodan ja tällä, mutta niin kuin, ei sentäs kuitenkaan. Ja Ronald Reagan sitten perusti tämän Evil Empire-puheen justiin tälle tapahtumalle, ja kiihdytti sitten, siis tämä niinku entisestään kyllä niinku kiristi suurvaltasuhteita kyllä, ja tämä on se teema, mikä värittää koko 83 syksyä sitten, että niinku nyt tästä alkaa niinku mielenkiintoisia asioita tulee sitten paljon enemmän, eikä mitään satana höyrylaivojen 150-vuotisjuhlajuttuja, vaan nyt
Herran vuonna 2023 39. Ossin leffa-arkisto lahjoitti 5 kanavajäsenyyttä Videospace. Oi, oi, oi. Jarmo Polsa, Punno Berliots, KT85 ja Bedroomier sai jäsenyksen, joka lähetti Ossin leffa-arkisto. Oi, oi, oi. Ai saatana. Ja Ossin leffa-arkisto heti pointsit kotiin. Pistetään sieltä lisää arpajaislipuketta Ossille. Kiitoksia Ossi ja kiittäkää Ossia nytten, hei, peukkua pystiin Ossille, perskale sentäs, kova jätkä. Ja kannattaa mennä katsomaan Ossin leffa-arkistovideoita ja tilata todellakin kanava. Mika Ainos on ainakin muutama sata kertaa tullut ajettua Karigasniemi Utsjoki välille. Mutta et varmaan tiennyt sitä, että itse Mauno Koivisto vihki tämän tien käyttöön. Hyvä Ossi, hyvä Ossi, hyvä Ossi. Hei, tilanne kärjistyy 6. syyskuuta. Neuvostoliitto myönsi, että ne ampui sen 007 alas, mutta väitti, ettei tiennyt sen olevan siviilikone. 13. syyskuuta panokset kovine. Neuvostoliitto esti veto-oikeudellaan eteläkorealaisen matkustajakoneeseen alasampuminen tuominen päätöslauselmaehdotuksen hyväksymisen YK:n turvallisuusneuvostossa. Olisi vähän kumma, jos ne ei olisi estänyt sitä. Sitten ehkäpä nyt, en tiedä, mutta viimeisiä uutisia viedään tästä ajalta. Tää oli kova juttu. Eli tää kaikki niinku periaatteessa oli petausta tälle tapahtumalle. Sitten myöhemmin tulevana Square Lake-tapahtumalle sitten, mikä tulee ensi quarterissa sitten, ensi jaksossa. Mutta 26. syyskuuta Everestin luutnantti Stanislav Petrov ei laukaissut ballistisia ohjuksia. Itse asiassa tämä Wikipedian teksti on mun mielestä vähän huonosti ehkä ilmaistu. Toisin sanoen, hänellä ei ollut valtuuksia laukaista näitä ohjuksia. Hänellä oli vaan niinku velvollisuus ilmoittaa tästä. Ja sitten niinku se, tiedätkö, se brass, mikä niinku arvioi sen tilanteen, niin päättää siitä, että ryhdytäänkö kostoiskuun. Stanislav Petrov ei laukaissut ballistisia ohjuksia, vaikka ohjelmointivirhe sai valvontatietokoneen näyttämään Neuvostoliiton olleen hyökkäyksen alaisena. Eli käytännössä Stanislav Petrov oli valvomassa ja sitten huomasi, että yksi ohjus on tulossa kohti Yhdysvalloista kohti Neuvostoliittoa. Mun on vaikea uskoa, etteikö näitä tapahtumia olisi, niin kuin vastaavia tilanteita olisi ollut enemmänkin siitä sitten. Mutta teoriassa voisi olla mahdollista, jos olisi ilmoittanut, että hei, nyt on ihan täysin kyse, ilman mitään kysettä, niin Yhdysvallat on tehnyt, niin kuin, aloittanut first strikein, ja nyt meidän pitää lähettää kaikki ohjukset sitten heidän kimppuunsa. Niin teoriassa näin niin kuin ydinsota olisi voinut käynnistyä näin niin kuin vahingossa. Stanislav, baby, don't hurt me. Tuli just katsottua Colossus Forbidden Project, tuli mieleen näistä ohjuksista. Ja sitten vielä 29. syyskuuta presidentti Mauno Koivisto esitti YK:n yleiskokouksessa pitämässään puheessa ydinaseiden vastaisen vetoomuksen todeten, että Suomi on ydinsulkosopimukseen liittymällä sitoutunut olemaan hankkimatta ydinaseita eikä minkään muunkaan valtion sallita sijoittavan ydinaseita Suomen alueelle. Tämä vuonna 83 saa nähdä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. En mä kyllä usko, että tänne ydinaseita Naton myötä tulee, mutta niin kuin kyllä niistä varmaan on keskusteltu sitten tuolla. Ja Lily heittää kakkosta ja sanotaan Ninjan kostoimon kautta. Revenge of the Ninja, nyt se saa nelosta. Oi sookeli, Revenge of the Ninja. Viittu, kun on hyvä. Nyt, jos ette ole kattonut Videospacein videoa, niin kattokaa, se tuli torstain video, mutta ei, älkää vielä, seuratkaa tämä loppu. 207 katsoja, tämä on vittu ennätys pitkään aikaan kyllä. Hei, nyt minä otan mailan teidän ansioksenne. Kinkeri shottia. Ja sieltä Viola Mäkinen heittää 249 Deathstalker, joka pistää Deathstalkerin sitten seitsemän, eli Videodromen edelle. Hyvä. Deathstalkeria kehiin.
Juosnyt ne viskit pois, sanoo Niko 75. Arpinaama totta kai, onks muuten Pasinolla leffassa arpi? On, totta kai. Hei Niko, come on dude. Sehän heti alussa sanotaan, where'd you get the scar? Eating pussy? Vai sitten eating pineapple? Come on man, how would you get a scar like this eating pussy? Come on man. I'm Tony Montana, political prisoner for Cuba. So say goodnight to the bad guy, come on. It's the last time gonna say, you're gonna see a bad like me. Come on, let me hear you. Pineapple, joo. Come on, man. Yes, no niin, palataan elokuvien maailmaan sitten. Tässä on mulla arcade-segmentti välissä, mutta ei mitään. Mennään nyt eteenpäin elokuvissa, koska mun täytyy hakea kaljaa tästä. Ja näin. Mä en tiedä, mikä peruste tää nyt oli siihen. Mutta mennään tähän. Hei, tämmönen elokuva. Mulla ei ole tätä elokuvaa, mutta katselin tämän YouTube-renttaalina. Oho, holy shit. Nyt tulikin vähän isompana sitten. Tom Cruisen ei tämä ensimmäinen elokuva. Sehän mun muassa nähtiin sitten tuossa Coppola-filmissä tässä, oli se taistelu, Rumble Fishkö se oli. Eks mä puhunut siitä viime kerralla? Missä on toi Mickey Rourke ja kaikki nämä? Mutta Tom Cruisella oli pieni rooli siinä, mutta voisi kyllä sanoa, niin kuin ihan voi huoletta mainita, että tämä on varmasti Tom Cruisen läpimurtoelokuva, tämä Risky Business. Outsiders, joo, sorry, sekoitin elokuvat, Outsiders. Rumble Fish on vasta tulossa, siis niin kuin, onko se sitten ensi vuonna tai tänä vuonna, niin joo. Mutta Risky Business kertoo sitten, kun Tomppa on tämmönen vähän ujo college-poju ja sitten sitä jännittää vähän kaikkia. Ei oikein uskalla. Varsinkaan naisten kanssa se ei ole mitään, niin kuin, se ei ikinä mitään vehdannut. Sitten sen kaverit sitten vähän niin kuin sanotaan, ei vitsi, että aina sitä viski. Niin ei vitsi, että sun pitää kyllä jo niin kuin soittaa tänne Call Girlille. Ja sehän tekee sitten työtä käskettyä ja Call Girl tulee ja sitä seuraa kaiken näköisiä mielenkiintoisia kommelluksia sitten, että se porukoitte, kun porukat on siis lomalla, on parin viikon reissussa ja jossain tälläin, se pöllii, se Rebecca de Mornay, niin sitten tämä Hooker pöllii siltä sitten semmoinen kalli joku esine, joku koriste-esine tällä ja siitä se niinku tapahtuma vyyhti lähtee sitten purkautumaan, menee hakemaan sitä. Sitten sitä yhtäkkiä Tom Cruise huomaa, että hän rakastuu tähän Rebecca de Mornayn esittelemään muija. Ja sitten yhtäkkiä hän alkaakin vetää tämmöistä niinku bordellia täällä porukoitten kotona. mä en ole ikinä nähnyt riskibisnestä ja mä nimenomaan halusin katsella tämän, koska kyllähän tämän varmaan kuuluu yleissivistykseen tämä elokuva kyllä. Täytyy sanoa, että mä tykkäsin tästä. Anni aika jees. Ei tää nyt varmaan mikään mun suosikkifilmi tuu ikinä ole, mutta kuitenkin aika siis... Tai just tämmöstä elokuvaa, mitä nykyään ei enää tehdä. Tämmönen, niin kun, tiedätkö sä, pienen asian tämmönen draama. Ja aika tämmönen raunchy aihe kyllä kans. Ja niin kun, mä en oikein näe, että jossain Netflixissä tehtäis tämmönen Netflix Originals tehtäis tämmönen yhtäkkiä tämmönen... missä poika niin kuin alkaa parittaa naisia, niin ei se ole ehkä kauhean ok. Ja myöskin tämä parittaminen tässä esitetään pelkästään vaan niin kuin positiivisena asiana. Ei mitenkään niin kuin mitään niin kuin haittapuolia ei tässä löydetä eikä mitään. Ainoastaan vaan se, että siellä on se Joe Pantoliainen ja sitten tämä kusimulkkuparittaja, entinen parittaja, joka sitten alkaa vittuilla Tom Cruiselle näin. Vähän ehkä epäuskottava elokuva kaikin puolin, ja epäuskottavaa myös on se, että ujosta college-pojusta yhtäkkiä tulee tämmönen parissa päivässä tämmönen laskelmoiva parittaja Kingpin. Joo. Mutta se, mitä mä en ole vielä maininnut tässä, on se, että tässä on aivan vitun tykki soundtrack, aivan vitun siisti. Tässä on Tangerine Dreamin soundtrack, ja tässä on paljon semmosia huippubiisejä, mitä mä yleensä monesti oon kuunnellut työpäivän aikana, ja siis... Ne ei ole varmaan tätä filmiä varten sävelletty, koska mun mielestä nämä on eri levyiltä nämä biisit kyllä. Mä voin olla ehkä väärässä, mutta niin kuin, mun mielestä nämä on ollut erilaisilla kokoelmalla tätä ennen tätä, mutta go figure.
Siis tää on niin kasarin kuulonen soundtrack, siis tää on niin kasari tangerinen Dream soundtrack kun vaan voi olla. Siis tää niinku tuntuu siltä, että niinku tää semmonen musiikki, mä en pysty hyräilemään sitä, mutta siis semmonen, että odottava teema, siis joku on isojen päätöksien edellä ja se odottaa ja se jotain tapahtuu, se miettii, se polttaa tupakkaa tällä ja se katselee, tiedätkö sä, hiekkarantaa ja merenrantaa tällä ja sitten se tekee päätöksen. Ja tässä on monta hienoa montaasi kohtauksia. Oi, mulla menee oikein kylmän väret, kun niin mä ajattelen näitä kohtauksia. Hienosti, hieno audiovisuaalinen filmi kyllä, kaiken kaikkiaan. Kyllä mä annan riski bisnekselle, niin kyllä mä voin antaa riskille bisneksille, niin mä voin antaa kyllä annetaan sille, ei ihan 4 tähteä uskalla, mutta 3,5. Aika jees. Jari Toijonen, huijuijun jäsenenä 2 kuuta, kuselle taas, mä menen kuselle vaan. Hei, muutes, joo, arpinaamalle, mä en pistänyt varmaan arpinaamalle vielä rahoja tästä, enkä Deathstalkerillekaan varmaan. Joten nyt, hei, first things fucking last. Kyllä mä pistin Deathstalkerin, mutta hei, 10 lisää Scarfacelle, huivi ässä, Scarface. Ja viskiä lisää ketuloihin, kyllä. Joo, siis elokuvaprojekteri kasari montaa sit Tangerinen Dreamin musiikilla, niin ai vitsi, kumpa mä voisin näyttää niitä teille niinku siis sellainen, ilman että olisi pelkoa siitä, että taas YouTuben content mulkkuperiset taas tulee vittuilemaan. Mutta hei, holy shit, siellä on Musta Leski on tullut takaisin. Herran Jumala, Musta Leski, missä sinä olet nykyään? Tervetuloa, hauska nähdä pitkästä aikaa. Musta Leskille pistetään sieltä arpajaislipuketta. Ja myös tietysti, Musta Leski, 6 lipuketta! Yeah, baby, yeah! Ja Nikolle lipukkeita myös. Ja myös Viola Mäkinen. Lipuketta myös. Mäkinen. Oi. Tangerinen Dreamin Near Drug. Ihan vitun hyvä soundtrack. Ai perkele. Tulee oikein nostalginen fiilis, kun miettii noita musiikkia kyllä tossa. Hei, onkohan toi muuten toi lista liian lyhyt nyt, kun siellä on niin paljon nimiä toi, siis toi top-lista. Mahtuu. Ei kaikki edes läheskään mahdu tänne. God damn it, son of bitch. Mun täytyy lisätä tämän listan korkeutta, jos tää vaan suo minulle mahdollisuuden. 4000 korkeu. 4000 pikseli. No niin, nyt näkyy taas verenjano. Ei, onneksi tämä ei ollut spermanjano. Nyt lähti puolet ainakin katsojista. 194 vie katsoo. Paina tykkäystä. Musta Leski, heitä tykkäystä. Noniin, mennään mennään eteenpäin. Sitten hei, semmonen elokuva. Sattumalta peräkkäin tuli 2 elokuvaa, mitä siis mulla ei oo. Kujo. Kujo on toinen elokuva. Mä oon toki nähnyt tämän ja en katsonut tätä lähetystä varten Kujoa, koska oon sen nähnyt ja näin. Eli tässä on tämmönen, oliko se joku YH-äiti, joka sitten joutuu, menee autolla jokin paikkaan ja siellä hullu perhandilainen sitten piirittää sitä autoa ja perustuu Stephen Kingin kirjeenä. Mä tiedän, tällä elokuvalla on paljon faneja tällä ja mun mielestä tää on ihan hyvä filmi, mutta tää on ehkä tämmönen elokuva, tää ei kyllä missään nimessä mun suosikkielokuvia kyllä.
Siis se on hyvin tehty, ja tää koira on onnistuttu saamaan tosi uhkaavaksi, tää vesikauhunen koira, ja oliko se kuka tää Dee Wallace, mun piti sanoa Dee Snider, mutta ei sentä, Dee Wallace, oi vitsi, olisikin Dee Snider olisi tää muija, mikä on siellä autossa, tai henkilö, joka on autossa, niin oi. Mutta Dee Wallace näyttelee tosi hyvin tässä, ja tää on tämmönen klaustrofobinen kauhuelokuva, tehokas thrilleri tällä, mutta ehkä, siis mun täytyy sanoa, mä itse asiassa mietin tuossa ennen kuin mä aloin lähettää, että mikä siinä se syy on, että miksei tää niinku kolaa sillä. Ehkä tää on niinku liian semmonen normaali elokuva. Ja siis sillä, että niinku, okei, no, meillä oli silloin kun mä olin kilonen, meillä oli se on perhandilainen, niin siis mun olisi tosi vaikea kuvitella, että se olisi niinku tosi hullu. Ja ettekö sä niinku selviäisi, jos sä oot autossa piilossa siinä, niin ettekö sä selviäisi siinä niinku, ettekö, jos sä lyöt sitä vaikka niinku jollain satana rautakangella päähän, niin kyllä se meinaan tipahtaa siitä. En mä tiedä, mutta niin kuin, tää saattaa ehkä vedota just sillä tavalla, että niin kuin, ihmiset, jotka yleensä ei tykkää yliluonnollisista jutuista, niin ehkä se vetoo just enemmän niihin sitten, niin kuin, että tää on tämmönen asia, mikä voisi oikeassa elämässä tapahtua kyllä. Mutta mun mielestä Kujo on aika jees filmi, siis on näin se montakin kertaa kyllä, mutta niin kuin, yllätyin, että se ei ole mulla edes hyllyssä enää. En mä tiedä. Ehkä mä oon vaan siivonut hylly. Tai siis, onks mä videodietissä vienyt sen pois sitten, ehkä joo. Mutta joo. Mun mielestä 3 tähtiä on ihan jees. Kujolle kyllä. Henk Meister heittää 5. Nyt kun teit arvostun Ninian Kostasen, niin alkoi sen verran muistumaan mieltä, on pakko pistää tilauksen. Joskus poikasena viimeksi katsonut. Oi, Henk Meister. Kannattaa ilman muuta katsella Ninian Kosto. Se on sikakova filmi kyllä. Hei, äänestiksään tällä rahalla Ninian Kostoa listalle? Koska jos äänestit, niin pistetään Ninian Kostolle lisää. Kyllä mä haluan, heitetään varmaan siihen, mitä muuta se voisi ikinä ollakaan. Koska minun mielestä Ninian Kosto on aliarvostettuna täällä. Joo, no niin, eli nyt Ninian Kosto, se nousee kuin Phoenix tuhkista sieltä. Se on heti Deathstalkerin edellä siinä kyllä. Varsinkin 8.83 liveistä löytyy paljon katselulistan täytettä. Se on mukavaa kuulla, kun tarvis Ninja-leffoista tulee joku 4K-kattava boksi. Mä oon ihan samaa mieltä. Hullu Beethoven. Mulla saattaa löytyä Kujo. Voin heittää sen joskus. Ei, siis ei kanava, ei tarvi. Siis mulla oli se. Mulla oli se DVD, mutta mä oon vissiin johonkin heittänyt sen. Mä oon varmaan sen siivonut hyllystä pois. Kujo on kova koiraleffa, ei mikään best, mutta ihan hyvä. Siis mä oon ihan samaa mieltä. Ei, siis mä en missään nimessä niin kuin haukkunut tätä elokuvaa kyllä. Ongelma tuossa leffassa on mielestäni juuri koirarattu. Perhandilainen on yksi lempe. Niin siis se just, että ehkä se just, että kun meillä oli itse asiassa 2 perhandilaista sitten, ne oli eri aikoihin, mutta niin kuin oli niin kuin mun on vaikea jotenkin mieltää perhandilaista kauhean uhkaavana, kun jos olisi joku rottweileri. Okei, ja muutenkin joku rotikka tai joku bulldogi, ne on koulutettu tämmöiseen niin kuin tappamishommiin. Mutta perhandilla, ne on niin säyseitä kyllä oikeesti. No okei, sillä on vesikauhu, joo, okei. Mutta jotenkin se ulkoasu on kuitenkin sellainen lupsakka. No tietysti Kujossa se on kyllä aika makaberin näköinen kyllä. Ja hei, lossikuski, tästä muistaakseni tuli justiin Shout Factorilta taisi tulla toi 4K-julkaisu. Saksa Blu-ray-kokoelman laadukkaalla kuvalla. Mukaan tulee muitakin herkkoja, mutta puhutteko te siis Kujosta? Mulla on se leffa, missä autoa piirrettää leijona tai leijonat. Joo, siis varmaan taidat puhua tosta Roarista. Se on kova. Roar on kova. No, nyt on semmonen aika, että otetaan tästä yksi paukku huiviin ja aloitamme laulamaan. Yhteislaululla vedetään seuraava biisi. Kuselle taas, mä menen kuselle vaan. Uudestaan, mä menen kuselle taas. En paskalle yrjölle, en runkullekaan. Aina vaan uudestaan kuselle taas. Kuselle taas! Mä menen kuselle vaan uudestaan.
Mä menen kuselle taas, tydydydydydy, kuselle taas. Mä menen kuselle vaan. Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Maista uutta mango-aprikoosia. Viva maistuu ja vaikuttaa. Valtakunnassa kaikki hyvin. Diavox, tärkeimpien yhteyksiesi arvoinen puhelin. Jokaiselle sopiva värivaihtoehto puhelinlaitokselta. Jokaiselle. Hello, mother. Ystävien kesken ja yksinään. Ta-da-da-da-da-da-da-da-da-la-la. Olvin ykkönen on ykkönen. Ei sitä yli eikä ympäri päästä. Philips Videopack vie sinut huimiin seikkailuihin ja vauhdikkaisiin kilpailuihin. Philips Videopack. Pelaa kaverin kanssa tai yksin. Videopack. Vaikeusaste taidon mukaan. Videopack. Yli 50 eri pelikasettia ja lukuisia eri vaihtoehtoja. Philips Videopack. Riemukkaisiin hetkiin Philips Videopack videopeli. Philips Videopack. I'm Octopus. Roger Moore, James Bondina, salaisen palvelun agenttina 007. Octopus. Tämä on kaikkien aikojen James Bond-seikkailu. Octopussi, mustekala. Ensi ilta elokuun 12. elokuvateattereissa kautta maan. Itse asiassa mä haluaisin kiinnittää teidän huomioon tähän ekaan mainokseen. Sori, mennään vielä uudestaan katsomaan. Mä niinku katoin tätä, mä tein tän videon tässä, niinku editin tästä, että mikä mainoksessa on. Mikä tää jogurttityyppi on tää? Mikä on täällä rannalla? Katsokaa tätä. Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Se on joku, se on suu täynnä ilmeisesti jogurttia. Maista uutta mango-aprikoosia. Viva maistuu ja vaikuttaa. Se mutustelee tota, siinä suu aivan pullollaan tota joku. Siis se on joku runkkari siellä rannalla. AH, paras cover High Upon Highsta, minkä on ikinä kuullut. Ehkä myös paras käännöskappale, minkä on ikinä kuullut. Kiitos tästä. AH, yes! Kiitos, AH, AH. Heitetään AHlle vähän tota arpajaisherkkua, arpajaislippuherkkua listalle. AH. Kuselle taas, mä menin kuselle vaan. Uudestaan, mä menen kuuselle taas. No, katsotaan mainoksia ehkä vähän myöhemmin sitten. Otetaan nyt vähän viinaa. Ja liikutaan vilmiutuissa eteenpäin sitten kyllä. Kohtaan jälleen kerran arvonnan paikka. Joo, mutta sitä ennen pari vilmiä.
Joo, Kujo oli viimeksi. Sitten hei, Tangerinen Dreamin musiikista, kun oli puhetta, niin tämähän oli filmi. Tästä, ai vitsi. Voi vitsi. Missä vitus? Toss. Tangerinen Dreamin musiikista oli kun puhetta, niin tämähän oli muuten elokuva, minkä mä oon puhunut jo siinä UFO ja taivaalta lähetyksessä. Se on muuten... Monet on pyytänyt lisää UFO-lähetyksiä ja saakeli se olisi kyllä me tarvii joku UFO-juttu taas tehdä kyllä. Mutta tota noin, niin vähän semmoinen pitää se angle miettiä sieltä, mikä se UFO-juttu siinä on sitten. Mutta tää on tämmönen mulle nostalginen filmi jälleen kerran, koska mä on elävästi muistan tän lapsuudesta videovuokraamo hyllyltä tää Oliot Wavelength. Science fiction elokuva tosiaan 83 vuodelta ja se on ohjannut semmonen äijä kuin vitun pientä tekstiä. No ei kukaan varmaan tunnettu. Mutta Manson International tämmönen halpis elokuva. Tää on tuoreessa muistissa vieläkin siitä, kun katselin sen viimeksi. Eli tässä tämmönen muija kuulee tämmöisiä telepaattisia viestejä sitten hylätystä sotilastukikohdasta, joka on heidän asuntoalueensa siellä lähettyvillä. Ja sitten boyfriendin kanssa menee tutkii sitä kuilua sinne, mikä johtaa sitten armeijan salaiseen beissiin, jossa sitten pidetään vankina näitä tämmöisiä olioita, humanoideja. Kahlittu kauhu oli elokuvissa tämän nimi, mutta mun mielestä on aika parempi nimi kyllä kuin tää Oliot, mutta Oliot on, se on kyllä niin klassikko tää Oliot, tää kansia. Ja tää niinku, yleensä tää kansikuva ja tää nimi. Mutta tässä on kans hieno Tangerinen Dreamin soundtrack. Ja tää on tämmönen tosi unenomainen tunnelma tässä elokuvassa kyllä. Mun tietääkseni tätä ei ole julkaistu edes DVD:llä missään. Että tässä olisi kyllä jollekin label-julkaisille kyllä hyvä tärppi. Ei mikään maailman paras elokuva, mutta niinku siis tunnelmallinen tämmönen kasarin New Age science fiction elokuva. Eli ne löytää ne humanoidit sieltä, ja sitten ne pakenee ne UFO-äijät sieltä vapauteen, ja sitten se, ne sanoo, että bi-bi-bi-bi-bi, vie meidät sinne aavikolle siihen ja siihen aikaan, että on tulossa noutoja, niin että alus saapuu tälleen, mutta pääseekö ne sinne sitten, niin se onkin toinen asia, koska hallituksen äijät on heidän perässä sitten, kyllä. Joo, kyllä mä suosittelen Wavelengthia ja... Ehkä mä voisin Tangerinen Dreamin musiikin ansiosta antaa tälle 3,5 tähteä, mutta toisaalta jos mä riskibisneksellä annoin 3,5 tähteä, niin ei tää nyt ihan niin hyvä ollut, joten annetaan 3 tähteä kyllä. Henkmeister, tämä ei ole verinen elokuva ollenkaan, että tää on, tässäkin lukee, että kielletty lapsilta, mutta siis ei, tää on... Ihan PG-elokuva. Tai siis niin kuin, ei tämä lasten elokuva ole, mutta niin kuin, ei, tämä ei ole mikään niin kuin, väkivalta-elokuva sinänsä. Tai kauhuelokuva kyllä. Ja AH heitti 2 euroa kyllä. Kahlittu kauhu ja kuristava kauhu. Suomenkielisen laatu nimikkeitä kyllä. Joo, kyllä. Siinä on mielikuvitus ollut koetuksilla kyllä. Heitetään AHlle vähän lisää arpoja ja herkkua siitä. Kiitos AH. Mistäs päin ollaan AH? Mutta siitä on tosiaan enemmänkin puhetta sitten siellä ufoja näkyvissä lähetyksessä, että kyllä varmaan pitäisi tehdä uusi ufoja näkyvissä lähetys sitten. Niin, mutta eteenpäin. Sitten tämmönen elokuva. Tästä videotalkissa lähetin jo videon, jos seuraatte Facebook-kanavaa tai jos yleensä katselette yhteisövälilehteä YouTubessa, niin tein tästä taannoin videotalkin englanninkielisen videon kyllä Metal Storm, eli Charles Bandin filmi. Ja tässähän on yhteistä Jaws-elokuvan kanssa se, että tämä
Kun 3D-laitteita hommattiin elokuvateattereihin uudestaan taas 80-luvun alussa, niin Jaws 3D, tämä oli iso satsaus Universalta, mutta ne halusi jonkun B-rollia siihen, myös siihen näytöksi yhteyteen, ja ne osti sitten halvalla, tai siis niin kuin, levitti tätä Jaws 3D:n kanssa, tätä Metal Storm, The Destruction of Yaresin in 3D-elokuva, ja se oli hirveä hitti, siis niin kuin, ilmeisesti tämä oli isompi hitti kuin Jaws 3. Mikä floppasi siis tämä elokuva, mutta niin kuin, tämä oli iso hitti, tämä Metal Storm, ja periaatteessa niin kuin Charles Band tämän elokuvan ansiosta perusti sitten tämän Full Moon tuotantoyhtiön sitten, että ne sai niin vitusti rahaa. Tämä on ihan, no siis sanotaan näin, että tämä on ihan vitun lyhyt elokuva, tämä on mitä 75 minuuttia, siitäkin niin kuin lopputekstit vie varmaan 10 minuuttia jotain semmoista, ihan vitun lyhyt, ja siltikin tämä on ihan täynnä täytettä. Mutta tässä on siistejä juttuja, tämä on vähän niin kuin tämmöinen He-Man tyylinen, Masters of the Universe tyylinen universumi, tämä Jared Shin on vähän niin kuin Skeletor tyylinen hahmo, ja ne liikkuu sitten lopussa siellä ulottuvuuksien välisessä portissa ja tällä, ja sitten tässä on tämä vitun siisti äijä, tämä millä on tää tämmönen metallinen käsi. Ja siis niinku tää oli kans näitä, mikä mä oon ihan varmasti nähnyt lapsena. Ja sit mä muistin, mikähän se leffa oli se, missä oli tämmönen semmonen käsi, mikä lensi sitten niinku sieltä, kun se repi sen käden irti, niin se heitti sen kohti kameraan tällä. Se oli Metal Storm. Ja sit joskus mä näin tän, että oi, siinä se leffa on, mitä mä oon joskus niinku mietin, että onks tätä edes olemassa. Niin siinä se sitten löytyi. Tää oli iso hitti Suomessa videolla kyllä, tää Metal Storm. Ja no, ehkä mulla on liikaa nostalgiaa tätä kohti, että mä pystyn tätä mitenkään niin kuin objektiivisesti arvioimaan. Tää on täysin kyllä sen varassa. Ei vakavasti otettu, tää ei ole kauhean hyvä elokuva, mutta kuitenkin tää on hauska kuriositeetti ja se, että tää on tosiaan 3D-versio on julkaistu Blu-ray 3D:nä Shout Factoryn toimesta USA:ssa, niin se on jo mahtava saavutus. Ja itse asiassa tämä 3D-efekti on tässä kyllä todella hyvän näköinen kyllä, että se kannattaa katsoa kyllä. Mutta niin Metal Storm, niin en mä tiedä, onko kellään muulla kauheasti nostalgiaa tätä kohtaa, mutta on tää siistejä aikoja kyllä. Ja tätäkään kasettia ei kyllä vähän aikaa, en muista, että olisi nähnyt, mutta yhteen aikaan tätä oli koko ajan niin kuin jollain tyyli 15 eurolla saatavissa, mutta ei kyllä vähän aikaa nähnyt, että kyllä tämmönen science fiction kulttifilmi niin kuin löytää kyllä niin kuin keräilijät kyllä. Onkohan kukaan ikinä pystynyt katsomaan koko leffan, niin anaglyfilla ei kukaan, mutta siis Blu-ray 3D tarkoittaa sitä, että sinne on ne siis kunnon 3D-lasit, tiedätkö, että missä tulee kaikki värit toistuu oikein, niin joo, en mä pystyisi kattoon kyllä. Mainoksessa läski näyttää syön munkki. Hän ei tiedä, että Viva on Suomen vähäkaloisen juhla. Mutta miksi se on kuvattu niin läheltä se läski? Miksi tää läski on kuvattu niin läheltä? Niin kuin, että mä ymmärtäisin siinä, että jos siinä on se, että sillä olisi niinku munkki kädessä. Ja sit se voisi olla vaikka sillä mitään munkkia. Ja sit se kattoo Vivaa ja se olisi näin, vähän niinku Bondissa se tyyppi, mikä kattoo sitä viinipulloa. Mutta kattokaa, siis tää tuntuu tosi irralliselta tää tyyppi. Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Se kattoo persettä. Sitten se kattoo tää. Maista uutta mango-aprikoosia. Niinku, Viva, siis tästä puuttuu tuo tarina tästä mainoksesta. Se pitäis olla jotenkin sellaista. Oliks Metal Storm Videotracken julkaisu? Näyttää traileri koostelta. Joo, siis tää on nimenomaan Videotracken kasetti. Kyllä. Videotrake VTC Videotape Centeri, kyllä. Erittäin klassikko kasetti. Erittäin klassikko kasetti. Ja hei, Timo M, jee, Rumblefish, jee, joi, lisätään Rumblefish. Oliko taistelukala täällä? Ei tainnut edes olla, voi saakeli, voi perskale. Tää on pisin lista about ever. Tää on testamentti siitä, että siis silloin tehtiin hyviä filmejä. Nimee vittu 20
vitu, siis loistavaa elokuvaa tältä vuodelta. Nimeä 5 loistavaa elokuvaa tältä vuodelta. Okei, 83, Scarface, Jedin paluu, Octopussy. No, Uno, no siitä puhutaan kohta. National Lampoon's Vacation, Revenge of the Ninja, Videodrome, Lone Wolf McQuay. Siis lista on ihan loputon saata, mutta niin kuin tältä vuodelta, niin ei. Ja nobody heittää 5 ja lähettää leijonanaamaria sieltä, tota, en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta okidoki, okeudok, okelidokeli. Lisätään Timo M ja sitten tuota no niin Timo M. Ja sitten sieltä tota näin, nobody, nobody knows the sorrow. Tutipuntti. Taitaa läski tietää, että rannalla on jogurttia tarjolla. Miltähän vuodelta se tuplamainos muuten on? Ei, Timo M. Mä kirjoitin vahingossa Timo M. Mun piti kirjoittaa Rumblefish. Okei. Saatan olla vähän nauttinut. Nauttinut alkoholijuomia, joo. Ei, mun piti kirjoittaa, että katsotaan Timo M. arpajaislistalla. Mutta kukaan ei kyllä voi minua tuomita. Kukaan ei minua voi tuomita tämmöisestä muasta, koska kyllähän tässä on kumottu väkijuomia. Kuppi jos toinenkin kyllä. En tiedä kyllä miltä vuodelta se tuplamainos on kyllä. Joo. Joo, Superstition, se on kova, se on kova. Tuliko se 83 vuonna? Ei, mun mielestä se tuli 82. Mulla on jotenkin semmoinen käsitys, että mä olisin puhunut Superstitionista viime vuonna jo. Mutta joo, mennään nyt eteenpäin, että päästään eteenpäin. Sitten, okei. Your world, he's the man. Your world, he's the man. Di-di-di-di. Your world, di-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 di. He never sees the sun, he's always on the run. For him, the world is gone. He goes on and on. Di-di-di-di-di. Your world, he's the man, he's the man. Your world, and the world goes like in the fire. Okay, your hunter from the future. Your hunter from the future. Anthony M. Davisonin elokuva, tai no oikeastaan tämä on TV-sarja alun perin. Ja tästä sitten leikeltiin Kolumbian toimesta sitten USA:n elokuvateattereihin sitten semmoinen lyhyt 89 minuutin versio sitten. Siitä, se oli alun perin about 3 tuntia vai 4 tuntia se TV-sarja sitten. Näin. Ja Anthony M. Davison, joka on veteraani italialaisten elokuvien ohjaaja, niin se on sanonut, että Your Hunter from the Future on ironisesti hänen tuottosin elokuva. Siis niin kuin, tämä levitettiin Hirvelämäellä Kankaalta tällä. Ja onhan tämä loistava. Aivan mahtava. Reb Brown esittää Your Hunter from the Future, eli luolamiestä sitten, joka joutuu taistelemaan sitten ensinnäkään dinosauruksia vastaan ja sitten lopulta myös näitä tämmöisiä robotteja ja sitten irkeätä robot overlordia vastaan. Tämä on aivan mahtava fantasiaseikkailu kyllä ja kyllä te tiedätte Reb Browni. Reb Browni heittää kunnolla settiä, joskin se ei huuda niin hyvin tässä kuin esimerkiksi Strike Commandossa, mutta kuitenkin. Tämä on viihdyttävä elokuva, tämä rullaa hyvin ja katsoin tämän uudestaan tätä varten. Ja myös toi Corinne Clery, eli tuosta Hitchhikista ja Bondista, tuosta, sanonut se oli tuossa
Corin Eclairy on tossa, Moonrakerissa on se yksi niistä muijista, on Corin Eclairy. Niin se näyttelee tässä sitten tätä Jori muijaa sitten ja näin. Hienoja pienosmalliefektejä kyllä tässä kautta linja ja mä en voi olla mitenkään olla ajattelematta sillä, että siis just tämmösen pitäisi olla Masters of the Universe-elokuva. Siis niin kun, mä en niin kun voi tajuta sitä, että miten Masters of the Universe, ne ei pystynyt tekemään tämän tyylistä elokuvaa. Niin kun, mä oon aivan varma, että tämä on murto-osa Masters of the Universein budjetista, tämä elokuvan budjetti ikinä ollut, tai TV-sari. Ja jos joku sieltä haluaa pureutua tarkemmin Jorin maailmaan, niin YouTubesta löytyy klippejä siitä TV-sarjasta. Semmoinen klippi, mitä ei ole muun muassa tässä elokuvassa, niin se, missä taistelee mustekalaa vastaan. Ja asiaa hieman tutkittua, niin huomasin, että tästä on semmoinen bootleg-DVD, italiankielinen bootleg-DVD, missä on se TV-sarja jostain Rai Unolta nauhoitettuna, mutta siis siinä on englanninkieliset teksti, niin juman kautta joku kerta se pitäisi kyllä katsoa. Ei löydy sitä mun mielestä kokonaista YouTubesta, mutta niin kuin, vittu, jonkun pitäisi, vittu Severin tai joku, niin kuin, mikä on erikoistunut tämmöisiin, niin te pitäisi julkaista sanan Your Hunter from the Future, se leikkaamaton versio, siis, tai siis se koko pitkä televisiosarjaversio. Mä oon ihan varma, että se on vielä parempi kuin tämä filmi, tämä Your Hunter from the Future, ja siis oon nähnyt tämän monta kertaa, ja vielä tänäkin päivänä se on ikuinen arvotus, että onko tästä oikeasti Suomi-julkaisu, tai se on olemassa, mutta onko se ikinä muualla esiintynyt kuin siellä elokuva-arkiston siellä Kavin luolissa, missä monta vuotta sitten käytiin, mistä on se videokin. Siellähän on Your Hunter from the Future, on Western videokasetti löytyy, siinä on suomenkieliset kannet, mutta kukaan minun tietämä keräilijä ei ole ikinä sitä nähnyt luonnossa. Eikä kellään sitä oikein ollut, joten ehkä jonain päivänä vielä Your Hunter from the Future vielä löytyy kyllä. Your's world, he's the man, your's world, the world goes wild like a fire. Joo. Oliko mulla tästä mitään muuta sanottavaa? Ei varmaan. Ja tästäkin mä oon mun mielestä aikaisemmin puhunut ainakin videotalkissa kyllä, joten mennään eteenpäin sitten. Siis Kavilla on toi kaset. Mä oon sen henkilökohtaisesti olen nähnyt tämän kasetin, olen pitänyt sitä kädessä. Siitä löytyy se video, missä me ollaan Kavin luolassa. Mutta sen ulkopuolella kukaan, ketä mä tiedän, ei ole nähnyt sitä. Ville on klassinen ja herkkä man. Joka on katsonut elämässä montako leffaa. About. Montako leffaa mä oon elämässäni katsonut? No aika ihan vitusti. Mä voin sanoa, että se luku on ihan vitusti. Ja hei muuten, Your Hunter from the Futurein skannattu kansi löytyy Videospacesta. Eli kävin sen sieltä skannaamassa. Eikö, mites mä sen sain? Mä menin sinne arkistoihin, sen tietokoneelle, ja mä latasin sen sieltä. Se ei ole saanut tehdä, mutta vanha häksmies kun on, niin kyllä mä sen sieltä sain alas ladattua kyllä. Montako leffaa katsot keskimäärin kuukaudessa? No sanotaan näitä vähintään yhden päivässä. No joskus, varsinkin jos on krapula, jos joskus sattuu olemaan krapula, niin silloin tulee katsottua varmaan kaksi tai ehkä jopa kolmekin, mutta niin kuin kyllä nyt ainakin yhden päivässä yleensä pyrin katsomaan. Sitten mennään eteenpäin. Arnold Schwarzenegger on näytellyt tätä hahmoa myös. Tämä on lihaskimppuinen hahmo, joka mahtavat muskelit hölskyvät valtoimenaan. Hän on jumalten poika, hän on pysäyttämätön taistelija.
Hän esiintyi vuoden 83 elokuvassa, jonka on ohjannut Luigi Cozzi. Tämä myös on italialaista alkuperää. Ja tämä tuli 26. päivä 8. sitten Herkules. Tuli heti seuraavalla viikolla, kun You're the Hunter from the Future, eli Herkules, ohjelmoidut lihakset, ei vaiskaan Lou Ferrigno lihakset kyllä. Eli sanotaan nyt vielä se, että kyllä mä Jorille annan 3,5, ei, kyllä mä 4 tähteä annan Jorille, se on aika hauska kyllä. Mutta Herkules sitten, katsoin tän uudestaan, tää on aika hauska, tää, aika tämmönen harmiton, easy going filmi niin sanotusti kyllä, että tässä niinku esit, siis, okei, okay, vittu, siis toi Lou Ferrigno esittää Herkulesta, joka pienenä vauvana sitten, hän on jumalten poika sitten, se tulee, ihmisvauva tulee se jonkun kuninkaan ja kuningattaren pojaksi sitten, ja soturit tappaa niiden porukat, ja sitten se palvelijatyttö jostain syystä vie Herkuleksen vittuun sieltä. Sitten Herkules kasvaa sitten isoksi, ja sitten se on selittämättömällä tavalla paljon voimakkaampi kuin muut miehet, ja sitten se tajuaa, että ai saatana, mullahan on tehtävä tässä, ja hänen pitää matkustaa Roodokselle sitten, että sen pitää ottaa mittelyt sitten tätä Roodoksen valtion kanssa sitten, koska se persereikä oli se sama kusipää, joka tappoi sen porukat näin. No, tässä on paljon tämmöisiä fantasiaelementtejä ja siis niin kuin aika sympaattinen filmi siinä mielessä, että tässä on paljon tämmöisiä niin kuin stop motion -efektejä kyllä, että ne on kyllä sydäntä lämmittäviä kyllä. Ja Lou Ferrignon roolisuoritus, niin kuin, kuten Arnold Schwarzenegger Hercules New Yorkissa, niin ei tämäkään mies kyllä ehkä välttämättä Oscar-pystejä ansaitse, mutta kuitenkin sillä on kuitenkin semmoinen varmaankin ymmärtänyt, minkälainen elokuva tässä on kyseessä, ja käyttäytyy sen mukaisesti kyllä. Kyllä mä annan Herkuleksille 3,5 tähteä. Tämä on viihdyttävä elokuva ja hyvät tehosteet. Tai no siis hyvät ja hyvät, mutta siis sanotaan näitä viihdyttävät tehosteet. Ai niin, ja Sybil Dunning. Oi, mitkä tissit. Ai saatana, kun on hyvät tissit. Mutta ei ole kyllä alasti tässä elokuvassa. Tämä on selvästi ihan pilteille tehty tämä elokuva kyllä. Ai niin, tässä on muuten se sama muija, ketä on tuossa se Supermanissa se muija. Tai jos ei se ollut sama muija, niin se on ainakin ihan vitusti saman näköinen kyllä. Siis se, vittu se, mikä on yksi niitä pahiksista. Se kuuma muija. Niin ainakin sen näköinen yksi tää muija, se velhotar muija tässä. Mutta joo, vähän samanlainen tyyli kuin tässä Krullissa ja sitten Joorissa. Niin kuin tämmönen just vähän roolipelimäinen kuvan kerronta ja tarinan kerronta tässä. Joo. Eipä mulla siitä enempää, koska se on nähty niin monta kertaa. Herkules on kökkö, mutta jotenkin tosi sympaattinen. Ja siis tää on just se sana, mitä mä käyttäisin. Sympaattinen. Lapsena olisinkin voinut tykätä kyllä. Mun mielestä mä oon nähnyt tän aika varhaisessa iällä kyllä, mutta mä en kyllä... Okei, voi olla, että en oo kyllä nähnyt. Joo, Herkules vetää karhua niin kovaa turpa, että se lentää avaruuteen kyllä. Siinä käy just näin. Olihan se jo näytellyt Hulkkia tohon aikaan. Kaadetaan se vähän kaljet talteen, ettei me... Arvokasta olutta hukka. Noniin. Sitten on vielä yksi elokuva ja... Miten mulla on semmoinen kutina, että mä oon jossain lähetyksessä puhunut tästä elokuvasta, mutta... Canon Group, Nuoret soturit, hei, ihan loistava filmi kyllä. Eli joukko näitä koliskidejä sitten yhden niistä sisko raiskataan ja tapetaan ja sitten nämä lähtee sitten randomisti kostoretkelle ja tää on vähän semmonen, joka miekkaan tarttuu se siihen miekkaan hukkuun sitten tarina. Vähän niin kuin, ehkä jopa vähän hieman älykkäämpi elokuva kuin yleensä nämä tämän tyyliset elokuvat, tämmöiset katuväkivalta, nuorisojengi, kostoelokuvat. Tämä alkaa vähän semmoisella Dude Bros -meiningillä, mutta sitten muuttuu aika nopeasti, kohtalaisen synkeähköksi meiningissä. Ja tässä on kohtalaisen raakoja kohtauksia kyllä, että, ja hyvää katuväkivaltaa. Siis niin kuin, tämä porukka, me naurattaa tässä, että tämä viiden jätkä,
jätkän porukka, ne ajaa semmoisella sotilasjeepillä ja siis täydessä niin kuin, teoksia, kommandovarustuksessa, aseet selässä, keskellä niin kuin Los Angeles Hollywood strippiä. Siis kukaan ei niin kuin, kiinnitä niitä huomioon. Niin kuin, mieti, jos sulla on tämmöinen vigilante-porukka, niin mä veikkaan, että poliisit olisi niin kuin, about siis minuuttien sisällä, niin, että hei, okei, okay, mikä juttu tää on? Kuvattaisi jotain filmiä tai jotain, mitä vittua tää tapahtuu? Niin kuin, että niin kuin näin. Mutta joo, Young Warriors, koska siis niin kuin Canon Group illassa puhuin tästä enemmänkin, niin ehkä nyt ei tässä mennä sen tarkemmin tähän. Mutta se vielä pitää sanota, että tästä ei oo niin kuin DVD-julkaisua ei ole, eikä tässä ole Blu-ray-julkaisua. Ihmettelen kyllä suuresti. Ja mulla on tässä neloskanavalta nauhoitettu lähetys, mikä on leikkaamaton. Ja tämähän on siis 5 minuuttia saksittu tää VHS. Siis tää on ihan vitun torso, tää, missä on kyllä sinänsä ihan siisti kansi. Mutta siis neloselta esitettiin leikkaamaton versio kerran historiassa ja se saatiin taltioitua sitten. Mutta niinku ihmettelen kyllä, että ei ole DVD:tä vielä tänäkään päivänä kyllä. Moniko teistä on nähnyt Young Warriors? Kysytäänpä näin kerrankin. Ja hei, Tutipuntille piti heittää vähän arpajaisherkkurahaa tai arpajaisherkku pointseja. Tutipunt. Ai kun mä pistinkin jo. Joo. Henkmeister, jedinpalvelu ja arvontalaulun aika. Arvontalaulun aika, Henkmeister. Todellakin, Henkmeisters. Huh. Siellä jälleen kerran kova filmi, ekat 20 minuuttia tissileffa ja sitten mennään raakaan vigilanta. Joo, Melody Maniac, toi on hyvin kiteytetty yhteen lauseeseen toi. Ville, olet kokenut koko maailman videoiden kautta, mutta silti osaat pitää pään kylmä. No, en nyt tiedä ihan koko maailmaa, mutta sanotaan aika paljon filmimaailmaa, kyllä. Nähty on kyseiseltä VHS:ltä, kyllä. Kiitos Vilho muuten, kun fiksasit sen pisteytyshommelin videospace. Joo, siis, ei ku, siis, mä tiedän, siellä on paljon vikoja tälläkin hetkellä. Tällä hetkellä mä työstän siellä sitä vitun TV-sarja jakson virhettä, mikä siinä ilmeni tässä, että vittu mua vituttaa saatana. Pari asiaa, mikä mä vähän overlooked siinä, niin nyt ne kostautuu sitten. Mutta aina saa ja pitää ilmoittaa bugeista videospacessa. Minä korjaan niitä kyllä. Soldier, Matti Bergman, Soldier on käsitelty jo aikaisemmin. Se oli se taisi olla keväällä. Mutta nyt hei, mennäänpäs arvontaan sitten. Arvontaa. Viimeisen arvonnan voitti Juhani Mäki-Ainali, mutta kuka on tällä kertaa best of the best? Best of the best. Ja sieltä lähtee, ei saatana, tämä on kova, tämä on sijannainti ja tämä on karhun pussaamista, tämä on perseiden reikiä, nurssimista, ei vaska. Kusetin teitä. En mä vielä käynnistänyt tätä laitetta edes. Pelästyit, että ei näe. Olen oikea ryökäle. Nyt mä pistän. Possun pussaja. Tämä on todellista possun pussaamista. Jes, sitten lähtee. 3, 2, 1. Ja sitten on ensimmäiset laukaukset on lauhtettu. Sieltä äijä tipahti niin vituusti. Siellä monet perheet itkevät nyt, kun miestä viedään hauta. Tämä on armotonta, tämä on todellista kansanmurha. Herra Jumala, siellä ei kenellekään tollakaan arvonta minkäännäköistä armoa. Tämä on täydellisesti ilman vailla mitään sääliä eikä mitään omatuntoa. Tämä on todellista niin kuin sotaa ja veristä raatteentietä. Raatteentiellä ruumiit vaan raikaa ja pyssyt paukkuu satana, pommit, granaatit räjähtelee. Tämä on raatteentie.
armotonta meiniä, armotonta peliä, Ossin leffa oikeasta siellä se Viola Mäkinen, ei sieltä putos Viola Mäkinen, Ossin leffa, ei sieltä putos Ossin leffa oikeasta siellä, nobody ja tutipuntti perkeleen, kuka siellä voi voittaa, kuka voi tämän voittaa, tutipuntti tulee, sieltä tulee kovaa tahtia vetää sieltä, se on todellakin tasapelistä, se on Rattentien laki on se, että elä tai kuole, selviä tai ole selviämättä, Ratteen tiellä ei meinaa lasketa. Se on tuti. Se on. Ei oo, kyllä se on tutipuntti. Se oli taas käynyt tutipuntti. Jäi. Satana. Otatko tutipunttiin filmipaketin? Tämmösen filmipaketin vai trash-video? Sulla varmaan taitaa olla kaikki trash-videot jo. Tutipuntti. Kirjoita voittajan siihen. Tutipuntti tietää, miten homma toimii. Ilmoita mulle, haluatko vilmipakettia? Jos et ilmoita mitään, niin oletan, että haluat vilmipakettia. Eiköhän mulla sun osoite löytyy kyllä. Eiks mä nyt lisännyt lilyä ollenkaan arvontaa sitten? Okei, Ninian kostuu äänesti Lily, mutta mä en muistanut pistää arvontaa sitten jo. Näinhän siinä oli. Mä en muista lisäsin mä tätä hintaa tähän kyllä. Ei mitään, ei siinä mitään muu auta kuin ottaa uusi arvonta sitten. Noni, lisätään Lily-listalle. Näin siinä joskus käy. Tää meinaa ei mikä optimaalisesti suunniteltu järjestelmä kyllä. Mutta tota noni. No, tapahtu miten tapahtu. Sanotaan, että Lily, sä oot mukana. Okei, vedetään vaan uusinta arvonta. Mä en nyt, vittu, ei mitään, no fucking bullshit, niinku uudestaan arvonta, jos näin käy, niin uudestaan arvonta. Ja sieltä lähtee, jälleen kerran lähtee, siellä on uusi sota satana mennessä, Lily tuli mukaan, se on, niinku sota ei yhtä miestä kaipaa sanotaan, mutta kyllähän se niin on, että kyllä sota kaipaa yhtäkin miestä. Se on kaikki yhden ja yhden kaikkiin puolesta, se on D'Artagnanin laki, tämä on todellinen kolmen muskettisodan taistelu, nämä on todellisia tuhoamismiehiä, saatana siellä äijää putoa. Lily taisi putoa jo heti ensi kättelyssä, mutta ei se mitään. Tämä on selvää kissannainta ja pässiliha. Siellä on Henkmeister on vitusti nimiä kyllä. Ai saatan. Siellä on neljä Henkmeisteria, Henksaa ja Heksaa. Ai, kolme titania enää. Kuka putoo? Henkmeister vastaan Aho. Siellä Aho vastaan Henkmeister. Ai, karamba. Kuka voittaa? Henkmeister tulee Trekken Firkissä saakka. Henkmeister parkkailu. Noni. Henkmeister voitti tämän. Noni, Lilylle kiitoksia. Henkmeister voitti. Nyt ei oteta enää uutta kisaa. Vaikka Martti Ahtisaaret olisi nimi unohtunut tohon, niin vittu, nyt ei oteta. Mä sanotaan, hei Mara, hei, go fuck your mama. Fuck your mama. Hei, puuttuuko Henkmeisterilta vielä montakin trash-videovilmiä? No niin, sitten. Alkaa silmissä heittää. Ei se mitään, mä oon onneksi kokenut ryyppytubettaja, joten. Vai onko se rappiotubettaja?
Mä en mun mielestä rappi olla, siis kuitenkaan. Mulla on ihan asiaakin näissä jutuissa. Taas tää tupla satana perkele meni päälle. Tupla uun. Noniin. Tupla uun. Jep, sitten mennään eteenpäin pelissä, tai kun siis vilmeissä. Seuraavana mun listalla ollaankin siirrytty sitten jo syyskuuhun, näyttää olevan näin. Itse asiassa nyt otetaan tähän väli sensuuria, eli Suomessa kielletyt elokuvat tällä kyseisellä ajanjaksolla, ja mihinkäs mä pistän sen mun kirjan, missä toi lukee toi yksityiskohdat tässä. Studio 14 kirja, joo. 7.7. heinäkuun 7. päivä. Aika lailla viimeisiä filmejä, jotka tämän päätöksen, tai siis tämän säädöksen nojalla kiellettiin, eli saattaa heikentää maamme suhteita ulkovaltoihin nähden, eli toisin sanoen ryssiä kohtaan, saatana. Semmoinen elokuva, missä näyttelee, oliko se Goldie Hawn, mitä en ikinä nähnyt, mutta The Girl from Petrovka vuodelta 1974, eli vielä niin kuin periaatteessa 9 vuotta myöhemmin sitä ei sallittu Suomessa esitettäväksi, koska se saattaa jotenkin loukata jotain ryssien paskakunniaa tai jotain semmoista. En tiedä mistä oli kyse, mutta koska en ole nähnyt tätä elokuvaa, niin en voi niin kuin, siis selittää kauhean selvästi, niin kuin, mistä tässä on kyse. Sitten muistatte elokuvan Sean Pennin Pahat pojat. Eli tämä ei nyt puhuta Santeri Kinnus, Jasper Pääkkös elokuvasta, vaan puhutaan tuosta Bad Boysista. Taisin puhua ihan ekassa 83 vuoden lähetyksessä tästä, mutta nyt se tuotiin uudestaan sitten, kiellettiin raaistavana 21.6. Päätöksestä valitettiin valtion elokuvalautakuntaan, joka hyväksyi elokuvan esitettäväksi 7 metrin leikkauksella. Se ei ole ihan kauhean paljon, 7 metriä, olisiko se 10 sekuntia, 20 sekuntia joku. Mä en nyt kirjoittanut sitä ylös, mä en osaa mitenkään, siis niin löytyy netissä se laskuri, että film meters to seconds löytyy kyllä helposti laskuri, mutta en tiedä paljon se. Mutta siihen ei tämä tarina ei lopu, vaan sitten sanottiin, että ikäraja oli 18 vuotta 11.7. Elokuvaveron määräämistä varten elokuva palautettiin valtion elokuvatarkastamoon, joka määräsi veroksi 10%. Eli sitä on ilmeisesti valitettu sitten, että se olisi ollut se korkeampi veroluokka, 30%, mutta se on sitten alennettu ilmeisesti. Näin siinä ilmeisesti on mennyt. Mutta joo, Bad Boys, Sean Pennin Bad Boys on hyvä ja kohtalaisen raaka tämmöinen nuorisovankila-elokuvakuvaus kyllä. Suosittelen kyllä. Ninian kostoa ei saa suomiteksteillä, ei minään versiona. Ainoastaan Ninian kosto on esitetty televisiossa. Se on Nelosella esitetty. Jos joku on tallentanut siitä televisionäytökseen, siinä on ollut suomenkieliset tekstit. Juhlajätkä on kyllä 5/5 krapulavihde. Tuli 1 kerta kaverin kanssa katsottua koko sarja yhteissoittoja. Itsekseen monesti. Ei, jes, paska hanska. Niin on itsekin. Mä oon kans harrastanut tätä. Just tätä, kyllä. Rosenthalin Bad Boys tuli katsottua ekaa kertaa viime vuonna. Oli kyllä tyly ja raaka nuorisoväkivaltafilmi. Joo, siis mun suosikki on se justiin se, kun Clancy Brown näyttelee, Highlanderi, Kurgan näyttelee tässä, ja sitten se tulee selliin, ja sitten Sean Penn pistää kokistölkkeä siihen niin kuin pyyhkeen sisään. Tsh, lyö sitä suoraan naamaan, niitä nenä oikein repee auki, verta ruiskua ympäri ämpäri. Nice. Montaako jaksoa on Juhlajätkä-sarjassa? Niitä on 13 jaksoa. Ja hei, muuten Scam, apina nuorisovankilassa. Ei vaiskaan kusetin, kapina nuorisovankilassa. Se on ihan vitu hyvä kanssa. Kannattaa katsoa BBC:n tuottama elokuva, mitä ne ei sitten pystynyt näyttämään ollenkaan. Mutta siitä on hyvä brittiläinen Blu-ray ja siis ihan vitun top-notch elokuva kyllä. Siis tosiaan tämmöistä niinku brittiläistä, niinku, siis todella niinku,
Thatcherismin niin kuin, siis semmoista kylmää harmautta arkirealismia niin kuin, pahimmillaan kyllä siis. Yeah. Huippu. Mie kattelen vaan Teresa Orlovskin surffausvideot. Todellakin. Sitten. Yllätys, yllätys. 9. päivä elokuuta. Kieltoon heilahti. Vigilante. Elikkä Magnum Videon VHS. William Lustigin elokuva. Katuväkivallan konkari Fred Williamson, Robert Forster. Loistava elokuva. Mutta Suomessa sitä, siis vaikka se oli leikkaamaton se video, mutta niin kuin sitä ei elokuviin yritetty tuoda, mutta se oli ilmeisesti poliisin takavarikoima sitten, että poliisi kävi hakemaan niin kuin raakoja filmejä videovuokraamoista sitten, ja elokuva tarkasti niitä, mutta periaatteessa tällä ei sinänsä ollut merkitystä, koska niin kuin videolaki tai elokuvatarkastamon laki ei pädennyt, niin kuin, siis ei, se ei niin kuin pätenyt videovuokraamoihin. Koska se ei ollut niin kuin lainvoimainen se päätös. Ne vaan oli katsonut sieltä niin kuin elokuvia, että okei, jos tämä tuotaisi elokuviin, niin se olisi kokonaan kielletty. Eli tietäkää se, että niin kuin ei paran niin kuin tämän tyylisiä filmiä tuoda. Mutta sitten vasta vuonna 1988, kun tämä videolaki tuli, niin sitten tämä tilanne muuttui. Mutta ymmärtääkseni Vigilante ja muita tämmöisiä K-18 tai KK-elokuvia ihan helposti sai vielä vuokrata 1987 vuonna ilman mitään, mutta niin kuin se, että niin kuin erikseen oli siis semmoiset, mikä niinku rikkoi niinku, tiedätkö, rikoslaki, tiedätkö, raaista. Mutta niinku, mä en oikein tiedä, että niinku, mikä se mittari siinä sitten oli, että mikä saatiin niinku, kerätä pois videovuokramusta ja pitää poissa sitten. Että, niinku, ehkä sitten videosensuuri Seppu tietää tästä asiasta enemmän sitten kyllä. Sitten 15.9. ja tämä ei yllätä mua yhtään, eli Don't Go in the House kautta Burning. Eli mä en puhu Tony Meilamin elokuvasta Burning, vaan Don't Go in the Houseista. Sitä on yritetty tuoda Suomeen elokuvateattereihin ja se on kyllä heti niinku kokonaan kielletty ja raaistavana tuomittu, koska niinku olen nähnyt elokuvan monenkin kertaan, löytyy Arrow-videon se Video Nasty Edition. Tää oli siis englanniksikin kokonaan kielletty. Ja siis se on äijä, mikä on vähän niinku psyko. Tässä on ihan mahtava toi tagline, että What if Norman Bates had a flamethrower? Ja siis se on niinku, okei. Okay. Siis tää myytiin tää elokuva mulle. Niinku. Siis, jos Norman Batesilla olisi liekinheitin, niin vittu, okei. Okay. Ja siis tää on just sitä, että äijä, kenen mutsi on kuollut, saatana, asuu isossa kartanossa ja sitten pokailee muijia sitten himaansa ja sitten ne menee, sillä on semmoinen paloeristetty huone siellä kartanon sisuksissa, missä sitten kärventää näitä muijia liekiheittimellä kyllä. Että tämä on hyvä elokuva kyllä. Siis mun mielestä aika helvetin hyvä slasher-elokuva kyllä. Ja omaperäinen. Ja siis niin kuin aika sleazy ja exploitaatiivinen elokuva. Tämä ei yhtään yllätä, että tämä sitten tota noin, Suomessa kiellettiin kokonaan kyllä. Indikaattorin skummia odottelen vielä saapuuksen. Ennakkotilasin sen karvalakin, mutta sitä ei ole vielä julkaisu. Jaa. Joo, mulla löytyy se Special Edition. Se on oikein hyvä julkaisu ja se on, karvalapki on sama, mutta siinä ei ole vaan sitä tota, booklettia ja hienoa koteloa kyllä. Montako leffaa, minkä nimessä on House on kieltä? No siis, joo, Don't Go in the sitä ja tätä. Niitä on kyllä monta. Ja toi niin suomalaiset, että kielletään joku ja virkamiehet tulee keräämään pois. Joo, se on sitä. Se on just sitä. En suostu katsomaan skammia enää ikinä itsemurhakohtauksessa tai sai semmoisia traumaita. Joo, siis se on jäätävä. Se on jäätävä se itsemurhakohtaus kyllä. Huhhuh. Joo, mä muistan, mä oon tän kertonut tän tyhmän jutun aikaisemmin, mutta Star-videon kasetti, niin siinä oli hauskasti pistetty tarra sillä, että siellä kyljessä lukee kapina nuorisovankilassa, niin se tarra on silleen, että se peittää sen K. Niin sit se aina niinku meille tuli se, että okei, se on apina nuorisovankilassa. Ha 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 ha. Ha ha.
Don't Go in the House on mainiopätkä, se loppukappale jäätävän kova, funkahtava 70-luvun diskokappo. Mä en muista sitä biisiä, mutta mä en yhtään epäile sitä. Ai, ai, ai. Sitten siirrytään viimeiseen kuukauteen, eli syyskuuhun 83. Ja heti toinen päivä sitten syyskuuta julkaistiin barbaarielokuva. Deathstalker, kyllä. Deathstalker, Roger Corman tuotanto ja ehkä maailman upein kansikuva tässä. Ai saatan, ai saatan. Richard Hill, Barbie Benton, Richard Booker. Ihan vitusti tissejä, vitusti gore. Siis tää on verinen elokuva, tässä on paljon tissejä. Tää on Conan Barbarin jälkimainingissa tehty. Ja siis niin kun, ei nyt kauhean hyvä elokuva, mutta exploitaatinen barbaarielokuva. Ja tota no niin... Kiistatta paras Deathstalker-elokuva, mitä mä oon nähnyt. Nimittäin näitä filmejä tehtiin 4, ja nyt, jos kun ootte ollut näin kilttejä, niin näytän teille Deathstalker-kokoelma. Eli täältä löytyy UK, VHS, ja oi että, kun tää on niin hyvä kansi, tää on niin hyvä kansi, tää on niin upea kansi, kyllä. Sitten Deathstalker 2. Upea kansi, jälleen kerran. Ihan vitun siisti. Deathstalker 3. The Warriors from Hell. Oi, oi, oi. Kattokaa tätä kantaa. Aivan upea kans. Ja sitten Deathstalker 4. The Match of the Titans. The Final Conflict. Joo, mutta overall, niin no jatko-osat on aika paska, mutta kyllä mun mielestä toi ykkönen kannattaa katsoa. Siis se on niin kuin aika solid elokuva, se ei ole pitkä, se on Roger Corman tyylin tosi lyhyt. Mutta, ja siis se niin kuin osuu niihin biitteihin, mitä sen pitää osua. Tuommoinen niin kuin halpis barbaari elokuva kyllä. Viola Mäkinen, jäsenenä, ui jäsenenä, kovaa kamaa jo 2 kuukautta, kyllä, Viola moi. Joo, siis toi on varmaan niinku rapein sankari kyllä ikinä, että se alussa pelastaa naisen niinku raiskaukselta ja sitten se vähän niinku sen jälkeen itse raiskaa sen siitä. Mutta onneksi se ei ole niin ruma kuin ne toiset äijät, niin tää nainen vähän niinku antautuu silleen, että joo, go figure. Mutta se on just näitä tämmösiä, mitä voi näissä elokuvissa kyllä tapahtua kyllä. Kakkosen katoin ja totesin, että muita jatkoja ei tarvitse katsoa. Joo, se kakkonen on ehkä noista paskin. Siis se on aivan liian humoristinen. Siis se on sietämätöntä paskaa. Mun täytyy kyllä sanoa, että kolmonen ja nelonen, ne on parempia kuin se kakkonen. Ne ei ole niin hassun hauskoja, mutta niin kun, kyllä ne aika paskoja silti. Ai, 3 leijanan kuvaa tarkoitti viskiä. No niin, hyvä nobody. Hyvä, että selvensit tätä asiaa kyllä. Okei. En pistä vastaan. Kyllä tässä aika kauan oltiinkin jo kuivin suu. Voisi Catsmassilta kysyä, joskus se piirtäisi ton Deathstalkers. Joo, siis tää on... Siis... Okei. Jos mun pitää valita... Ja siis, mä sanon sen suoraan. Mun mielestä Deathstalkerissa on hienoin, parasta Deathstalkerin antia nämä kansikuvat. Niin, kumpi teidän mielestä on parempi? Deathstalker ensimmäinen vai Deathstalker 3, The Warriors from Hell? Mun mielestä nää on aika, kummakin aika siistejä. Nää on näistä parhaimpia, mutta kyllä se varmaan tää alkuperäinen se paras on kyllä. Tää voisi ihan olla jossain roolipelin kannessa kyllä. Joo, JK, eka. Ykkönen on parempi. No niin, sieltä tulee olla samaa mieltä kyllä. Konseus on sitä mieltä. No niin, sitten. Mennään eteenpäin. Creepshow tuli edellisenä vuonna 82 ja sitten tuli Universalta ja tuli tämmönen TV-sarja idea, että ne tekee tämmösen niin kuin kauhuantologiasarjan sitten. Mutta ne päätti sitten jossain vaiheessa muuttaa sen, että tehdäänkin tästä teatterielokuva. Että sitten tuli tämmönen Nightmares sitten jo, painajaiset. Eli tässä on
oliko tässä nyt 4 eri kauhutarinaa sitten? Se oli toi Terroria Topangassa, Ottelun voittaja, Siunaus ja Rotan yö. 4 eri tarinaa. Ja tässä Terroria Topangassa on ihan sikapaska juttu. Siis muija, joka niinku, teko, sen auton takapenkillä on murha ja se ei tiedä sitä. Joo, okei. Sitten toi kolmas tarina, tämä Siunaus, missä Lance Henriksen näyttelee pappia, joka on vähän niin kuin unohtanut uskonsa ja lähtee sitten vittuun sieltä luostarista ja matkalla pois luostarissa se kohtaa sitten AV-auton sitten, vähän niin kuin duelissa, niin sitten tulee tämmönen vähän niin kuin Road Games ja voittaako se sitten ja palautuuko usko, niin sen se voitte itse katsoa sitten. Sitten tämä viimeinen Night of the Rat oli aika hyvä. Eli perhe, minkä talossa asuu vitun iso rotta, semmoinen koiran kokoinen rotta, ja se terrorisoi niitä, ja kukaan ei tietenkään ensin usko mitään, että niinku aviomies on sieltä, joo, me voidaan itsekin hävittää sen, mutta siellä se menee, vipeltää seinien sisässä, ja tiedätkö, tappaa pari, tappoiko se ketään, no, en muista enää, mutta hyvä tarina tämä viimeinen, mutta se, mistä tämä varmastikin eniten muistetaan tämä Nightmares-elokuva on tästä toisesta tarinasta, mikä on kiistata se paras, ainakin minun mielestäni se paras, nimittäin tämä ottelun voittaja, The Bishop of Battle, missä toi Emilio Estevez sitten nuorena niin on tämmönen arcade-pelien suurkuluttaja, ja se pelaa semmoista, oliko se nimi just Bishop sen pelin sitten, missä tämmönen vektorigrafiikka ukkeli taunttaa sitä, että nyt sinä maan asukas, et pärjää yhtään mitään. Se yöllä tunkeutuu väkisin tänne pelihalliin sitten ja se ottaa viimeisen matsin tämän pelin voittajan kanssa sitten, tämän Bishop of Battlein kanssa, ja kuinka ollakaan se pelikabinetti sortuu tällä ja sitten se kaikki satana nämä vektorigraafiset oliot tulee sieltä ympäri ämpäristä pelihallia ja alkaa ammuskelee. Se on, mä oon melko varma siitä, että se on niinku se mieleenpainuvin tarina tässä, ja se on ihan loistava. No ei se mikään klassikko on, mutta niinku siis semmonen, ainakin minulle se on tosi nostalginen, siis se on se, mikä on jäänyt tästä filmistä ainoana about mieleen kyllä tämän. No. Mutta siis jos verrataan tätä vaikka Creepshowhin, niin siis Creepshow on heittämällä paljon parempi elokuva. Tää on niinku Bishop of Battlein ansiosta. Tää menee sinne ehkä hädin tuskin kolmoseen kyllä. 3 tähteen. Niin ilman sitä, jos tässä olisi vaikka joku bullshit, joku vaikka ihmissuden kosto tai joku semmonen niinku tämmönen geneerinen juttu, niin mä vekän taas 2 tähteä kyllä. No joo, kansi on ihan siisti. Ei siinä mitään. Bluukkale... Ai niin joo, ei muuten, toi piti sanoa, mä katsoin ton VHS, että JK sanoi, että Bluukka löytyy 5 tähden divarista, mutta ihan vitun tökerrysti leikattu tuossa oli VHS:llä sinne heti alussa. Kyttä menee avaa, että jaa, mä menen katsoa, mitä tuo autossa avaa oven tälle. Sitten kuvataan kuuta tällä ja sitten uutissa sanotaan, että joo, poliisi tapettiin. Häntä puukotettiin rintaan ja naamaan. No voi vittu, ei muuten puukotettu, satan. Siis se oli tosi tökerön näköinen kohtaus siinä. Mä olin silloin, että mun piti oikein kelata taakse, että wait a second, että niinku, hetkinen, miten mä nyt missasin tän yhtäkkiä? No se oli varmasti, koska ainakin sensuuritietojen mukaan tästä on leikattu 1 sekunti tuosta kasetista, mutta mä vähän veikkaan, että sitä on varmaan enemmänkin leikattu kuin 1 sekunti kyllä. Vähän sama kuin tappaamaan se. Toinen sanoo moi ja poliisi. Joo, siis se on ehkä maailman paskin leikkaus. Gary Buseu kävelee siihen poliisiautolle Lethal Weaponin Suomen VHS. Se sanoo, hei, what's going guys? Merry Christmas. Se yhtäkkiä se auto, tööttiön pohjassa se auto menee niin kuin, tiedätkö, päin palopostia, niin kummankin kytät on ammuttuna. Okei. Okay. What? What the? What? Joo. Sitten seuraava elokuva.
Ruumishuone, Mortuary. 2.9.83 tullut USA:n ensi-iltaan, ja Suomessa tämä sitten tuli videolle Kasinovideon toimesta sitten kyllä. K18 kasettia. Näyttää siltä, että tässä on takakansiteksti isolla kirjoitettu. En mä tiedä, mitä silloin pitäisi yleensä Videospace-kanavalla tehdä, mutta jos siellä joku sanoo siihen chattiin, niin että mitä pitäisi tehdä, niin ehkä mä voin harkita tätä asiaa, varsinkin jos otan tässä viskipaukut sitten. Mutta siisti kansi kyllä. Heppo sanota huuda se. Ruumishuone, mortuari. Isänsä merkillisen hukkumiskuoleman jälkeen Christie Parsons alkaa nähdä outoja painajaisia tapahtumatta. Hän uskoo, että isän kuolema ei ollut onnettomuus, mutta kukaan ei halua kuulla häntä, ei vielä silloinkaan, kun painajaiset alkavat muuttua todellisuudeksi. Tässä näyttelee Bill Paxton, ja tämä on about ainoa positiivinen asia, mitä mä oon tuosta kertoa. Okei, tässä on Linda Day-Jones, se on kuuma muija, ja Christopher Jones on tässä kanssa. Mutta aika vitun tylsä elokuva muuten. Siis pari poikaa menee ruumishuoneelle, näkee, että siellä saatanan palvoja, ja sitten toinen niistä häviää, ja sitten käy ilmi, että niin kun, okei, jotain mysteeristä tapahtuu siinä, ja sitten tämä toinen jätkä tyttöystävänsä avulla sitten yrittää selvittää sitä, mikä on tämän ruumishuoneen mysteeri kyllä, että tosi lame, kyllä kasarin kauhuelokuva, ja ei ihmekään, jos et ole ikinä kuullut ruumishuone-nimisestä elokuvasta The Mortuary, niin et ole missään tynnyrissä asunut, koska niin kun, ei tää ole kyllä sen arvoinen. Jälleen kerran kansi on hieno, mutta... Ja Bill Paxtoni on hieno nähdä ennen Aliensia, mutta... ei tästä kyllä kamalasti muuta kyllä ole kotio kerrottava. Ruumishuone on ehkä semmoinen... Ehkä 2 tähden. Siis niinku... Ihan maksimissaan 2 tähden. 1.5 ehkä mieluummin kyllä. Tylsä filmi. Jeez. Olisi kyllä komia herätyskello ääni puhelimeen. Ville huutaa VHS kanssa. Kansi on kyllä hieno, varmaan onneksi on hieno. Joo, siis tostahan löytyy se MVD-visuaalin toi Blu-ray-julkaisu sitten. En, lienee sanomattakin selvää, että en ole sitä kyllä päivittänyt. Sitten otetaan yksi filmi ja sitten mä menen kuselle taas. Kyllä tässä varmasti on ohjelmaa ainakin 1.5 tunniksi vielä tutipuntti. Ota paukku vielä. Sitten. Ydinsoden jälkeisiä elokuvia, eli Mad Maxin innoittamia elokuvia. Minulla on tässä Strikeri. Tämä on Kino Lorbelin Blu-ray ja sitten tämä on tämä jokseenkin harvinainen Torn Emin kasetti, tämä Stryker Aavikon varjo sitten. Mä oon aikaisemminkin sanonut sen ja mä sanon sen jälleen kerran uudestaan. Jos oot nähnyt yhden Kirjo H. Santia elokuvan, oot varmaan nähnyt ne kaikki. Eli tääkin on siis hyvin tämmönen nakit ja muusi. Halpis toiminta-elokuva, eli siis Filippiinillä ollaan siellä saakeli aavikolla tällä. Se on se sankari, joka etsii vettä sitten ja törmää sitten näihin warlordseihin. Ja sitten on se toinen ryhmittömä, kellä on keidas siellä sitten. Ja ihan sama juttu kuin Mad Max 2. Ainoastaan vain tämä bensa on vaihdettu veteen kyllä. Tämä on tosi innovatiivista kyllä. Ihan ok kaikin puolin, mutta niin kuin siis se... Jotenkin, mä en oikein tiedä, jotenkin Kirjo H. Santia, kun osaa tehdä tämmöistä niin kuin, siis tosi tylsää, hyvää toimintaa, mikä on tosi tylsää. Niin kuin. Siis se ei yllätä kauhean, missään vaiheessa kauheasti tällä. Mä en oikein paremmin osaa sitä sanoa. Meidän just tässäkin elokuvassa, tässä on koko ajan niin kuin actionia. Koko ajan joku on jonkun auton katolla ja koko ajan jotain ammutaan. Koko ajan joku tappelee tällä. Mutta jotenkin se kaikki tuntuu tosi niin kuin etäiseltä, koska...
mikään ei oikein vaikuta mihinkään tässä elokuvassa. En mä oikein tiedä. Siis huonosti tehtyjä tarinan dramaattisella siis dramaattisesti huonosti tehtyjä elokuvia. Eikä tarpeeksi huonoja, että sillä tänne olisi niinku, siis niinku semmoisia kalkkuna klassikoita. Mutta kuitenkin, ainakin kansi on tosi siisti. Ja tässäkin on hieno kans. Miten musta tulee mieleen se NES Mega Man -kasetin peli? Siis se eurooppalainen Mega Man -kasetin kansi, se NESin peli. Tästä tulee jotenkin mieleen siitä. Tää on se letti, tän äijän letti, mutta niinku... En tiedä. Mutta tämä on paljon siistimpi tämä kyllä tämä VHS:n kansi. Pari goreista kohtausta tässä on, mutta niinku, eipä tästä nyt kamalasti kerrottavaa kyllä. Mutta tämä tuli tosiaan ensi iltaan 2.9. Mortuary ja Nightmares ja Deathstalker. Onpa siinä ollut ryönäinen päivä kyllä USA:n elokuvateatterilla. Nimittäin seuraava elokuva tuli myös samana päivänä sitten. Seuraava elokuva. Ja kaikki näistä on ulkomaisia elokuvia, lukunottamalla Nightmaresia. Tai siis sanotaan, että Nightmares oli ainoa amerikkalaisen studion tekemä elokuva. Mutta sitten tuli myös Australiasta kajahti Kalkkunan metsästys. Brian Trenkard Smithin ohjaama loistava dystooppinen kalkkuna tieteiselokuva ja väkivaltainen, perkeleen väkivaltainen elokuva. Tästähän mä oon tänäkin vuonna jo varmaan useamman kerran maininnut noissa harvinaisten DVD:iden ohjelmissa. Mutta sitä mä en varmaan ole maininnut, että tämähän on joku 5 minuuttia leikattu tää Casino-video Suomi-kasetti. Ja oon nähnyt tän elokuvateatterissa, se oli Cinemadromessa. Ja tämähän on ihan kulttiklassikko, siis hyvin tehty, hyvin rakennettu tämmönen survival horror-elokuva, missä joukko tyyppejä joutuu tulevaisuuden vankileidille ja missä sitten metsästetään ihmisiä, että siellä vanginvartijat järjestää tämmösen kisan sitten, että missä sitten juostaan siellä viidakoissa saarella ja sitten näitä yksitellen sitten näitä kalkkunoita metsästetään siellä kyllä. Tää on ihan loistava elokuva kyllä. Raaka, helvetin goreinen elokuva kyllä ja siis äijä vedetään trukilla kahtia ja satana äijä silmän puhkastaa ja rakeli puu, vittu vedetään nuolella poskesta läpi ja kaikkea siistiä tapahtuu tässä kyllä. Joo. Mutta tästä on puhuttu kyllä aika paljon tästä Turkish Shootilla kyllä meikäläisen kanavalla, joten ehkä nyt ei tähän aleta sitten keskittyä. Meidän, mutta siis niinku ihan näin niinku tässä esiteltynä, niin okei, Strikerille mä voisin antaa 2 tähteä. Ihan ok, 2.5 ehkä. Mutta kyllä Turkeusjoita, niin kyllä mä sanon, tää on 4 tähden viihdettä kyllä. Ja nimenomaan se leikkaamaton versio, ei tämmönen torsotettu versio. Mä muistan, joskus silloin, kun tää tuli hommattua tuolta Tampereen elokuva-aitasta, niin mä muistan sieltä, että niin kuin, ei vittu, niin kuin, vittu, mä en ole ikinä nähnyt näin pätkittyä filmeensä. Äijä on seinään vasta, tällä, ja sitten trukki tulee tällä, tai se äijä tulee kaivinkonalta. Yhtäkkiä se on kahtia siellä maassa. Niin kuin, mitä vittua tässä tapahtuu? Mä en tajua tästä filmistä enää yhtään mitään, saatana. Niin kuin, vittu, mä menisin takaisin, että mä sanoin sille Heikille, sanon, että hei, come on. Tää on ihan vitusti leikattu, saatana. Ja se sanoi, joo. No, en mä muista menikö keskustelu just noin, mutta niinku, kuitenkin. Mutta varmaan moni teistä on nähnyt Turkey Shootin. Jos ette ole nähnyt, niin siitä kannattaa kyllä katsoa. Ja tässä oli nimenomaan tää Ave Kalkkunan metsästä. Mä oon iloinen siitä, että ne piti tän alkuperäisen nimin tässä suomenkielisessä versiossa, tää DVD:ssä. Niin hei, Tutipuntti heittää 5. Joo, esim. Numb Angels, aivan mahtava idea, mutta tosi tylsä. Joo, siis Kirjo H. Santi on jotenkin onnistuu tekemään siis niin kuin hyvästäkin ideasta tosi, siis vaikka se päällisin puolin mitään vikaa, mutta silti se vaan on, en mä tiedä, hengetön. Mutta hei, Tutipuntti, mä kirjoitan nimen ylös, vaikkei, well, te ei ehkä päästä enää arvata, mutta en tiedä. Turkish Shoot, yes, oli hieno näytös Cinemadromassa. Myskisammalla on nähnyt sen samassa näytöksi, yes. Oliko muuten JK:kin samassa näytöksessä? Tarkoitat varmaan USA Megamanin kanssa. No, siis okei. Okay. Ehkä.
Mutta eikö Euroopan Megamanissa ollut sama kansi? Koska mulla on ollut se alkuperäinen versio. Ja kyllä mä... Onks tää sitten joku tämmönen Mandela-efekti? Että siis mun mielestä siinä oli nimenomaan tommonen kansi. Okei, ei ole. Selvä. Muistan väärin. Minkälainen kansi siinä sitten on? Tämä on sitten Mandela-efekti. Koska mä elävästi muistan, että se oli about ensimmäisten pelien joukossa, mitä mä mulle hommattiin toi Mega Manni. Joo, seksinauhoja leikattiin 50 minuuttia. Joo, rokkon parhaat, niin siitä ei kyllä paljon parasta jäänyt enää jäljelle kyllä. Alright, hei! Muistatteko ihmiset, kun puhuin teille tämmöisestä elokuvasta kuin Revenge of the Ninja? Nimittäin tämä tuli ensiltaan 7.9. USA:ssa vuonna 1983. Ui. Ja tästä tein jo kokonaan oman video, joten nyt ei tähän paneuduta sen enempää. Mä arvasin, että tää tulee täällä lähetyksen loppupäässä, joten että niin saattaa olla sillä, että ei tuu ehkä niin paljon enää juteltua siitä. Joten siksi tein oman video. Ja myöskin siitä takia, että mä halusin puhua tästä niin omalla videollaan kyllä. Mutta hei, siinä videolla, minkä mä nauhoitin, niin tässä on pieni bonus teille nyt, kun katsotte tätä liveä. Mä väitin siinä videolla, että tietääkseni, että sitä ei ollut yritetty tarkastaa elokuva tarkastamassa elokuvateatterin levitystä varten. Kyllä oli. Nimittäin kun mä luin tätä elokuvasensuurin vuosikirjaa, niin se yritettiin 30.11. oli tarkastuspäivä. Yritettiin tuoda filmiteattereihin, mutta ette ikinä arvaa mitä kävi. Kokonaan kielletty. Joo, ei toivookaan. Ja toinen tarkastus tuli sitten 4 kuukautta myöhemmin, 29.3.84. Ja lopputulos oli sama, vaikka oli reilusti leikattuna se versio sitten. En tiedä minkälainen versio se olisi ollut, mutta kyllä. Tämä ei koskaan pääse Suomessa elokuvateatteriin sitten tämä Revenge of the Ninja. Mutta niille, jotka ei sitä videoa katsonut, niin Shou Kosuki on äijä, joka muuttaa Amerikkaa Japanista. Ja niijät ovat hänen perässään ja sitten lätty lätisee ja tämä hienosti tuo ninja-mytologian nykyajan USA:han ja suurkaupunkeihin ja ninjat vastaan mafia, ninjat vastaan ninjat, savupommit, kaikki, ninja-pornoa parhaimmilla, ampuma-aseet, teräaseet, savupommit, teleporttaamiset, veriruiskeet, kaikki on ihan, siis tästä ei enää ninja-vilmi parane sitten, vaikka joku siellä kommenteissa kyllä sanoi, että hidasta tappelua, mutta ei, mun mielestä ihan hyvän nopeuksista tappelua. Ja esimerkiksi se leikkipuisto tappelu kohtaus, mun mielestä on aika hyviä karate moveseja kyllä, tai ninja moveseja, niin I like this. Ja tää on yksi mun suosikkielokuva, ja kiistatta mun yksi Canon Group suosikki, ja täytyy kyllä sanoa, että American Ninja on aika hyvä, ja se on varmasti about tämän tasolla kyllä. Se on vitun kova. Amerikan Ninja 1, vitun kova. Ja tästä puhutaan sitten vuonna 85 sitten, eli parin vuoden päässä sitten. Ehkä, toivottavasti ehkä enemmän aikaisemminkin sitten, mutta en voi tätä enempää painottaa, vaikka siis tää on mahtavan näköinen kasetti ja tällainen huippuleffa ja johonkin se DVD tipahti, mutta en tiedä mihin se meni sitten. Joo. Nyt sitten. Inkkarista prätkäjät käy YMCA-äijää. Siis niinku, se on ihan vitun kova. Siis niinku, ihan vitun kummallisia juttuja. Mutta nyt sitten, hei. Otetaan tästä viidat huiviin ja sitten lähdetään kuselle taas. Mä menen kuselle vaan. Uudestaan. Mä menen kuuselle taas. En paskalle yrjölle, en runkkaamaankaan. Aina vaan uudestaan kuuselle taas. Kuuselle taas. Mä menen kuuselle vaan.
uudestaan. Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Maista uutta mango-aprikoosia. Viva maistuu ja vaikuttaa. Ai ai, kaljamainosta, oi oi oi. Kaljamainosta. Jes, jes, tää on mun suosikki, jes. Olvi on yksi tai yhdestä. Ei sitä yli, ympäri päästä. Eikä, enkä sattumalta hakenu Olvia. Philips Videopaketti vie sinut huimiin seikkailuihin ja vauhdikkaisiin kilpailuihin. Philips Videopaketti. Pelaa kaverin kanssa tai yksin. Videopaketti. Vaikeusaste taidon mukaan. Videopaketti. Yli 50 eri pelikasettia ja lukuisia eri vaihtoja. Riemukkaisiin hetkiin Philips Videopaketti videopeli. Philips Videopaketti. Roger Moore, James Bondina, salaisen palvelun agenttina 007. Tämä on kaikkien aikojen James Bond-seikkailu. Oktopussi, mustekala. Ensi ilta elokuun 12. elokuvateattereissa kautta maan. Kyllähän se kuuluu. Viola Mäkinen sanoi, vieläpä samanlainen sininen tuoppi kuin tuossa mainoksessa. Toivottavasti se on vielä käytössä. Meillä oli tuommoinen pelikone, ei kylläkään videopak. Okei. Mä olin kusella tässä. Mun on pakko nähdä taas tää munkkimussut tai äijä. Mun on pakko nähdä tää. Tää on niin tyhmä. Noni, mitä se tulee? Kaikki eivät tiedä, että Viva on Suomen vähäkalorisin jogurtti. Maista uutta mango-aprikoosia. Mun ei vaan pakko nähdä. Viva, maista. Noniin, vielä muutama elokuva sitten 83 kvartaalilta. Sitten mennään arvontoihin. Hei, Janne S., jos on paikalla. Hän äänesti tämän listalle ja arvostan tätä, koska... Jumalan kautta. Kutsumattomia vieraita. A.k.a. Strange Invaders. Ja hei, kattokaa sieltä. Jumalauta. Ei vittu. Ehkä paras videokansi ikinä, jos mä olisin ikinä kiluvesselinä nähnyt tämän videovuokraamassa, niin siis mä olisin käynyt kimppuun, kun sikalimppuna saatana, niin siis tässä on niin siisti humanoidi kansi kyllä. Ja Strange Invaders ei ole yhtään pöllömpi siis elokuva ollenkaan, että tässä on tämmönen äijä, joka tota noin,
ex-vaimo häviää ja sen tytär jää sen äijän hoteisiin tällä. Ja sitten sanoo, että mihinköhän vittuun se lähti. Se lähtee keskilänteen tuo USA:ssa New Yorkista sitten. Ja, tai mikä kaupunki se olikaan. Ja sitten käy ilmi, että tämä kaupunki, tämä on tämmöinen pikkukaupunki, niin se on kokonaan humanoidien vallassa. Ja se on vähän niin kuin juuttunut 50-luvulle sitten. Tämä on niin kuin ilman muuta tämmöinen kunnianosoitus ja rakkauskirja 50-luvun science fiction elokuville. Paitsi, että tässä on siis 80-luvun erikoistehosteet. Tässä on monta semmoista tosi kunnon body horror -kohtausta, missä niinku, nämä niinku, on ihmisen näköisiä nämä humanoidit, mutta kun ne repii niinku kasvot irti tällään, niin sieltä alta paljastuu niinku tämmöisen hyönteisen naamat. Niinku, siis, tässä on helvetin hyviä erikoistehosteita ja mä en nyt yhtään liioittele. Siis hyvin tehty elokuva kyllä. Tässä takakannessa nähdään just tämmönen makupala tästä niin kun efektistä, mikä tässä on. Ja muutenkin hyvä tämmönen paranoia, 50-luvun tyyliin tehty tämmönen paranoia-trilleri. Science fiction-trilleri. Ja niin kuin sanottu, hyvät tehosteet ja siis tämmönen mielenkiintoinen juoni. Ja Nancy Allen näyttelee tässä kanssa sitä naisroolia tässä ja... Ja näin. Mä toivoisin, että tästä tulee joku päivä joku kunnon Blu-ray-versio. Nimittäin tää DVD, mikä mulla tässä on, tää vanha MGM, niin ei todellakaan mikään kauhean hyvällä laadulla varustettu versio. Mutta mun ymmärtääkseni tästä ei vielä ole, Strange Invadersista ei vielä ole kunnollista Blu-rayta. Oliko muuten Invaders from Marsista? Kai siitä on jo Blu-ray kyllä. Siis Tobe Hooper Invaders from Mars. Kyllä se varmaan on. Se pitäisi kyllä kans päivittää. Nimittäin mun mielestä sekin on aivan loistava filmi kyllä toi Invaders from Mars. Mutta tää on ehkä kutsumattomia vieraita. Strange Invaders on ehkä vähän vähemmän tunnettu elokuva kyllä kuitenkin kaiken kaikkiaan. Mutta niin kun siellä jos nyt kun siellä monet ilmeisesti täyttelee niitä katsomattomat listojaan tästä, kun ne kattelee Videospace, niin tää on ehkä semmonen, mikä ilman muuta kannattaa pistää katsomislistalle, koska niin kun hyvä, ja siis tämmönen niin kun, ei turhan ryppyotsainen, tai ei mikään komedia, mutta ei turhan ryppyotsainen filmi, se tietää kyllä, millä se niin kun niijaa, mihin suuntaan se niijaa tällä, ja otetaan niin... Niin kuin sanottu, että niin kuin rakkaudella käsittelee tätä asiaa kyllä. Siis tämmöistä niin kuin kunnianosoitettu vanhoille science fiction -elokuville kyllä. Noi UFO-oliot on puistattavan näköisiä. Janneäs, joo kyllä. Joo. Joo, ja siis, niin kuin, siis tässä on yllättävän hyvät tämmöiset fyysiset tehosteet kyllä. Siis mä en nyt katsonut, kuka tähän teki tehosteet, mutta ei mun mielestä mikään tunnettu, siis semmoinen mikään Rick Baker eikä mikä muuta niin kuin, siis yllättävän hyvin tehtyjä tehosteita kyllä. Ja justiin näitä just näitä tämmöisiä kasvojen repimisiä kyllä. Hei, tutipuntti, 2 euroa heittää. Ai niin, huomenna pitää alkaa katsoa kauhuvilmejä. Ai niin joo, siis nyt alkaa siis Oktober sitten. Ai ai, minun suosikki aika niin vuodesta kyllä. Lokakuu, eli kauhukuu, eli Halloween kuukausi. Kuinka moni meinaa alkaa joka päivä katsoa kauhuelokuvaa? En mä kyllä lupaa semmoista tehdä kyllä. Mähän silloin kerran tein sen kauhukalenterin kyllä. Oliko se viime vuonna vai pari vuotta sitten se kauhukalenteri? Taisi olla viime vuonna kyllä. Mutta en mä nyt uudestaan tee kyllä sitä. Mutta Strange Invaders niin kun helposti 3,5 tähteä. Ehkä jopa 4 tähteä. Mutta Hmm. 31 kauhuelokuva taas mennä. Mutta nyt sitten. Ai. Okei, sanotaan näin.
Mä otan tän nyt ensin. Vaikka tää tulee periaatteessa tota ennen seuraavaa elokuvaa ensin. Mä otan tän ensin. Mä haluan kuitenkin mainita Juan Piquer Simonin biisesi. Amerikan ensiltä 23.9. biises. Ja tästä on Cinemadrome-näytös. Ja se on yksi parhaimpia Cinemadrome-näytöksiä, mitä mä muistan kyllä. Ihan helvetin hauskaa elokuva kyllä. Eli tota, hullu palapelimurha ja sitten pilkkoo nuoria kuumia college-muijia sitten kampukselle. Ja tuntuu, että ketään ei kiinnosta tämä asia. Ja tässä on vitusti tämmöisiä niinku turhia red herringejä tällä ja Paul Smith näyttelee. Itse asiassa kaikki tämän elokuvan näyttelijät näyttelee ihan vitun typerästi. Ja plus, että tämä on aivan tolkuttoman verinen ja siis niinku alastomuus täyteinen elokuva verrattuna onkin Friday the 13th, niinku, koska tämä on espanjalainen elokuva. Tätä ei kahlehde mikään MPAA eikä tuotantoyhtiöt, vaan ne on oikeasti lähtöitä. Nyt tehdään niin kova slasher-elokuva, että ikinä ei voikaan. Vaikka tämä ei mitenkään kauhean niin kuin pelkoa herättävä tai mitenkään hyvin tehty, mutta niin ainakin tämä on tosi todella verinen ja kyllä ja typerä elokuva kaiken kaikkiaan. Tässä saa nauraa. Ja siis niin kuin, mä en vittu vielä tänäkään päivänä ymmärrä, mitä Bruce Lee karate-ekspertti, niin kuin Bruce Lee imitaattori, niin miksi se on tässä elokuvassa? Siis niin kuin se on, ne, jotka on nähnyt tämän filmin, ja ne, jos ne muistaa tämän elokuvan, missä, tai siis sen kohtauksen, missä Bruce Lee esiintyy, niin siis se on what the fuck? Niin kuin, ne etsii murhaajaa siellä pimeällä kadulla tällä, ja sitten yhtäkkiä joku äijä tulee heittämään karatepotkuja kulman takaa, ja sitten se toinen äijä tulee, se lyö sitä naamaan tai jotain tällä. Bruce Lee kaatuu tällaista. Ai, muistatko sä toi, jaa, tää on meidän liikuntanopettaja, tää Bruce Lee, että tota, että mitä sä oikein sekoit, että, ai jaa, sori, en mä oikein muista mitään, että tota, no niin, mä olin syömässä tossa ja sitten tota, no niin, heräsin nyt yhtäkkiä tosta maasta, että varmaan on syönyt vähän jotain pahaa sushia tai jotain. Siis lähtee pois. What? What? Tää on siis niinku helposti, tää on viiden tähden elokuva, siis tää on niin balls to the balls crazy. Plus, että tässä on ihan vitun törkeä hyvä soundtrack. Cam, siis toi, semmonen bändi kuin Cam on tehnyt tähän biisin. Ja siis se kuulostaa vähän Dawn of the Deadiltä, mutta niinku, oh, ihan sikakova kyllä. Ja Bastards! Bastards! Joo. Linda Day-George, kun se kuulee, että vittu, se on taas uuden tappanut, se on siinä. Ei vittu, eikö tää koskaan lopu? Bastards! Bastard! Bastard! Vittu, kun se huutaa tunteella, siis se on niinku, okei, okay, what? Joo. Mutta se siitä, tästä on varmaan puhuttu kyllä monta kertaa aikaisemmin, ja mulla on muuten tässä hieno Arrow-videon tää Limited Edition. Tämä on myös semmoinen, missä on aivan varma, että jossain vaiheessa tulee 4K. Sen verran kova kulttielokuva kyllä. Mutta sitten. Semmoinen elokuva kuin Brainstormi. Ihan oikeasti, mulla on se katsomislistalla. Siis mä unohdin katsoa se. Siis mulla ei ole Brainstormia. Tässä näyttelee Christopher Walken ja sitten toi... monta hyvää muutakin näyttelijää. Ja siis se on science fiction elokuva, mitä mä haluaisin nähdä. Ja mä huomasin, että se on YouTubessa. Niin mä ajattelin, että mä katon sen, mutta siis vittu mä unohdin. Mä unohdin ja mä tossa tänään mä siis niin kuin pari tuntia ennen kuin mä aloin niin kuin kerää näitä filmejä tähän valmistelijan lähetykseen, että ai niin vittu mä unohdin Brainstormin, mutta siitä on aikaisemminkin ollut puhetta, että mun pitäisi katsella sen, mutta se ei ollut nyt tällä kerralla sitten, että en muistanut katsoa sitä kyllä. Mutta sitten jäljellä on ainoastaan 283 kotimaista titaania. Mitkä voi olla jäljellä? No, 16.9. Visa Mäkinen julkaisee agenttitoiminta-elokuvajännärinsä. Agentti 000 ja kuoleman kurvit. Joo, no niin. Tässä sitten toi
Ilmari Saarelainen näyttelee agentti 000:sta, joka lähetetään tehtävälle porilaiseen terveyskylpylään, jossa sitten ilmeisesti tehdään jotain outoja operaatioita tällä. Kaiken tämän takana on vähän tämmöinen niin kuin salainen organisaatio, joka pyrkii jotenkin valtaamaan Suomen niin ensinnäkin nämä poliittiset elimet ja sitten muuttaa tästä tämmöisen totalitaarisen valtion. Näin mä ainakin ymmärsin tästä, siis niin kuin okei, agentti agentti 000 niin. Okei. Onko tää hauska? Siis tää on toimintakomedia, tää on tarkoitettu Bond-parodiaksi, mutta onko tää hauska elokuva? Ei mun mielestä. Ei alkuun sakkaa. Siis niinku kiinnostavinta mun mielestä agentti 000:ssa on se, että tää ylipäänsä elokuva on olemassa. Siis että suomalainen Bond-parodia vuodelta 83 vuodelta. Että se on niinku parasta tässä. Tähän palkattiin se John Wood, mikä tää takakansitekstikin mainostaa. Siis Bondeissa tämmönen niinku stunttimies, mikä näytteleekin itse asiassa yhtä roolia siinä. Se ei paljon puhu, mutta niinku selvästi se on se stuntmies. Mutta täytyy sanoa, täytyy antaa niinku, teksää nostaa hattua Porin miehille että, ja naisille, että siis tää on niinku tosi kunnianhimoinen elokuva sillä. Ja siis varsinkin niinku, voin kuvitella, että niinku, just se Suomen niinku, tämmönen ilmapiiri, elokuva, elokuvallinen ilmapiiri, niin vittu siellä on katsottu varmaan todella nyrpeästi kyllä tämmöstä niinku Visa Mäkisen agentti-elokuva-efforttia kyllä. Mutta enemmänkin palatakseni tähän, että onko tämä hyvä elokuva, onko tämä toimiva elokuva, niin ei kyllä mun mielestä kauhean hyvin kyllä rullaa. Ja siis niinku, nyt kun, siis tästä on varmaan 3 viikkoa, kun mä katsoin, niin siis mun on oikeasti vaikea nyt muistaa, mitä tässä edes tapahtuu oikeasti. Siis vaikka, siis en ollut juovuksessa enkä mitään, kun mä kattelin se, mutta tota niinku, mun on vaikea muistaa yksittäisiä kohtauksia. Okei, se lopussa lentii helikopterilla. Ajettiin varmaan moottoriveneellä, ajettiin jossain vaiheessa, kiivettiin kallioon tällä. Vähän niin tämmöiset useimmat Bond-elokuvan troopit on tässä kyllä. Näin. Onko tuo Eurospain genren elokuva? No teoriassa kyllä. Teoriassa kyllä, se on Eurospain elokuva kyllä. Perkille, tämä on kova filmi toi 000. Joo, ja siis siinä on se niin kuin pahis, millä on semmoinen laite, mikä pystyy niin kuin mind-controllaan ihmisiä kyllä. Ja siis jotenkin se siellä terveyskylpylässä istuttaa sen ihmisten mielen. Ja sinne tämä Ilmari Saarlainen menee tutkiin tätä, mutta joo, okei. Mutta siinä missä tämä on Eurospy kyllä, että niin kuin, tämä on Euroopassa tehty ja tässä on spaita kyllä. Ai niin joo, Reinikainen näyttelee kans tässä, eli siis toi... Kuka vittu nyt on, näyttelee Reinikaista, siis toi... Matti Ruo... Eikä oo. Mutta joo, Tenho Saureno tietysti, miksen mä vittu unohtan, se ei lue tässä kannessa. Ihme kyllä, miksei luo. Mutta Tenho Saurenkin näytteli tässä, no se on semmoinen murtovarkaita sitten, niin kuin, siis tosi irrallinen kohtaus. Tää on tämmönen, siellä toi 007, 00 saapuu siihen ja ne on just varastanut sen auton ja sitten, jää kuules, eikö se törmää autolla, se on parikin kertaa se sama kohtaus ja sitten tulee tämmönen, just hyvin tämmönen Reinikainen mais kohtaus, mitä, jää kyllä kuules, perhana sentään, kun sä. Joo, en mä... Tässä muuten hauskasti lukee tässä Magnu-videon takakannassa, nyt vasta huomasin tätä. Agentti 00 on ensimmäinen elokuva Suomessa, jolla on suoja-aika TV-esitystä vastaan. Takaamme, ettei elokuva tule TV:stä ennen 31. päivää joulukuussa 1985. Takaamme. Eli jos nyt yhtään pelkäätte sitä, että tämä saattaa tulla televisiosta, niin mä voin vakuuttaa sille, että
Ei, ei ole pelko. Tämä ei ole varmaan kauhean montaa kertaa tämän vuoden 85 vuoden uuden vuoden jälkeen kyllä esitetty televisiossa kyllä sen jälkeen. Niin kuin. Mä oon melko varma tästä. Sitten mulla on tässä tämmönen Visa Mäkinen Collection videokasetti filmiposti. Filmiposti. Okei, filmipostissa on tullut kotimainen hauska agentti jänneri vauhtiralli, jossa pelti rytisee, aseet paukkuvat ja huumori kukki. Joo. Okei, siis vittu, ei tämmöistä elokuvaa mitenkään voi arvioida, tiedätkö, niin kuin perinteisin, niin kuin, tiedätkö, mittareen, siis niin kuin, vittu, tää on tämmöistä justiin Visa Mäkis epäelokuvaa kyllä, niin kuin. Muista Yön saalista, se on paljon parempi kyllä, mutta ei sekään kyllä kauhean hyvä on, mutta niin kuin mä sanoin, mun mielestä, niin kuin, ja tämä on minun mielipide, mun mielestä se on niin kuin mielenkiintoista tästä, että ylipäänsä tämmöinen elokuva on tehty. Nolla tuli katsottua ihan kankaalta kinomyyrissä, ei tarttunut katsella televisiota uudestaan Eismän. 80-luvun alussa koko Suomen elokuvateollisuus oli ihan rappiolla, joten koko, noin Mäkisen elokuvat ehkä tarpeinen peräruiski kyllä. Ja hei, vielä tuommoinen piti sanoa, että tämän, ainakin Visan mukaan tämän elokuvan budjetti oli 1 000 000 markkaa, mikä on vaikea uskoa kyllä. Ja tämä sai 50 000 jotain katsoja elokuvateatterissa. Mä en tiedä. Onko tämä sitten, jos tämä on kerta 1 000 000 markan budjetti, niin, mä en tiedä, onko tämä päässyt omilleen näillä katsojaluvilla, koska mä voin taata teille, rakkaat katsojat, tämä ei ole ikinä esitetty kyllä missään Suomen rajojen ulkopuolella kyllä. Mutta tämä tuli tosiaan 16.9. Ja kaksi viikkoa myöhemmin saapui sitten toinen kotimainen. Joten Visa Mäkinen varmaan tahalteen yritti varastaa Speedy Pasasen Thunderin, mutta hän ei onnistunut. Nimittäin 50 000 katsoja about sai Agentti 000, mutta sitten tämä Speedy Pasasen tuotanto oli kirkkaasti Suomen katsotuin elokuva tänä vuonna. Ja nyt minä puhun tästä elokuvasta. Uuno Turhapuron muisti palailee pätkittäin. Ja mä en tietääkseni ollut nähnyt tätä aikaisemmin ikinä. Mä en ole mikään Uuno-fani. Ja nyt mä menin oikein 5 tähden filmidivariin sitten. Ja mä menin etsiin, että löytyyköhän sitä Uuno Turhapuron muisti palailee pätkittäin DVDtä. Kyllä löytyi useita kappaleita. Olin onnekas, vai olinko sittenkään? Siis mun mielestä se Uuno Turhapuro menettää muistinsa elokuva. Se oli ihan vitun paska. Se on ihan vitun huono. Niinku. Mutta tää on jos mahdollista, tää on vielä paljon paskempi. Siis niinku vittu tää oli niin vitun huono. Oikeesti siis, fuck this fucking shit. Mä en jaksa olla hienovarainen, oikeesti. Siis tää ei edes kelpaa elokuvaksi. Tää on ihan vittu sian paskaa. Tää on vittu porsaan paskaa, suoraan porsaan paskareijästä. Siis ihan oikeesti. Tää ei edes, vittu, tää on ehkä elokuva ainoastaan vaan sen pituuden mittapuulla. Ja siis siinä mielessä, että siellä on niinku henkilöitä, jotka puhuu, ja sitten tää kuva liikkuu. Oikeesti. Siis vittu, tää ei oo hauska. Tää ei oo yhtään hauska. Tää ei oo ensinkään, tää ei oo alkuunkaan hauska elokuva. Siis tässä ei mitään juonta juuri nimeksikään ei ole tässä. Tässä niin kuin kohtauksia tulee kohtauksen perään, ala-arvoisia sketsejä toisten perään, joka on venytetty. Niin kauan kunnes, saatana, tämä pituus täyttyy 86 minuuttia. Herra Jumala, tämä oli vitun pitkä 86 minuuttia. Visa Mäkinen, tämä edes on elokuva. Mä voin sanoa, että tämä on elokuva. Tämä ei ole elokuva, tämä on vittu, ihan vitun huono. Ihan vittu täyttä sontaa, vittu suoraan porsaan paskareijästä, niin kuin ihan oikeesti. Vittu,
ei vittu, niinku siis oikeesti, siis Herra Jumala, mä en voi käsittää, minkä takia tommonen elokuva on Suomen katsotuin elokuva, edes 83 vuonna. Ei pysty ymmärtää oikeesti, niinku siis... Okei. Varmaankin Uuno-elokuva vetonaula on Vesa-Matti Loiri, mikä sinänsä on niinku hauska mies, ja Uuno on hauska hahmo, mutta niinku mun mielestä tässä elokuvassa ei edes kauheasti oo Uuno. Se on suurimman osan ajaksi, se on se transu-Uuno. Unelmasäleikkö. Kun se luulee vielä edellisestä elokuvasta olemansa se. Ja mun mielestä tää toistaa kaikki vittu, joka ikisen vittu Simo Salmelaisen viinanjuontivitsi. Tää toistaa edellisestä elokuvasta ihan suoraan. Herra Jumala. Ja edes Jape leffavlogi, joka on suuri Sperin Pasanen fani, hänkin myöntää jopa, että tää on huonoimpia Uuno-elokuvia kyllä. Siis voi Jeesus, perkele. Olikohan mulla jotain erityistä sanottavaa tästä, niin kuin siis... Okei, tässä on Simo Salmelainen ja Spede Pasanen, ne menee kielikurssille ja toinen opettelee ymmärtämään venäjää ja toinen opettelee puhumaan venäjää. Ja sitten siellä on todella irrallinen sketsi siellä ihan loppumetrejä siinä, missä ne tapaa Venäjän lähetystön ja sitten jotenkin ne niinku onnistuu puhumaan sillä lailla, että Venäjä luovuttaa, tai Neuvostoliitto luovuttaa Karjalan takaisin Suomelle. Ja siis tämä on ihan täysin irrallinen. Ja siis tää on koko elokuva täysin irrallisia juttuja, toisinaan nähden kyllä. Tupla Uuno on vielä huonompi kuin se Uunon poika, joo. Ja siis mä odotan oikeesti ensi vuonna. Ensi vuonna tulee, kun puhutaan taas 84 vuoden elokuvista, ja silloin tulee Uuno Turhapuro menee inttiin. Ja se on kuulemma niin kuin about parhaimpia Uuno Turhapuro-elokuvia. Oma se joskus näen. Mutta mä haluan tällä aikuisella iällä katsoa, ja mä haluan niin oikeasti sanoa, myöntää, että okei, mä katselin Uuno Turhapuro-elokuvia, tää oli oikeasti hyvä elokuva. Mä mielelläni myönnän tämän kyllä. Mutta valitettavasti siis tää vittu menettää muistinsa ja vittu palaa pätkittäin muisti, niin siis voi vittu, siis vittu, täysin ala-arvosta paskaa, niin kuin siis vittu, täysin käsittämätöntä, että niin kuin joku voisi niin kuin etäisestikään niin kuin nauttia tämmöisistä. Vittu. Toisin sanoen, en pitänyt. Puoli tähteä. Visa Mäkisen elokuvalle, niin... Kyllä mä... Sanotaan A for effort, tieksä, että niin kuin kuriositeetti hyvä, yritys hyvä, toteutus ei. Ei kauhean onnistunut elokuva. 2 tähteä. Ihan absoluuttinen maksimi, 2 tähteä kyllä. Niin Uunon veli eikä poika. No siis, mä oon ymmärtänyt niin, että Uunon veli ja Uunon herra Helsingin herra, ne on vielä huonompia kyllä. Mutta joo. Tässä oli mun Uuno-avautuminen, siis niinku oikein, meillä on semmonen chatti, missä on Rauli ja sitten Catchmatch ja Japen leffavlogi, ja sitten meillä on verisiä riitoja aina keskenämme siitä esimerkiksi, että jaha, vittu, Uuno sitä ja tätä ja tällä, jaha, vittu, ei oo saatana mitään tällä, mutta niinku sanottu, niinku, nää on vaan hauskoja juttu, hauskaa on kinastella näistä tämmöisistä asioista, eikös juu? Jep. Mutta joo, hei, Viola Mäkinen tuolla sanoo Uunojen ajankuva. Siis mä tykkään siitä. Siis toi on mun mielestä niin kuin Visa Mäkisen elokuvia ja Spede Passasen elokuvien suola on se, että tota, siinä on hauskaa Helsingin ajankuvaa Uunoissa ja sitten taas Visalla näyttää hyvää ajankuvaa Porista. Niin kuin, siis se on jotenkin hirveän nostalginen fiilis tulee välillä kyllä.
Joo, ei vittu. Mutta hei, siinä oli 83 vuoden kaikki peli, ei kun elokuvat sitten tällä kertaa, että tota noin, niin ei mulla oikeastaan muuta enää lisättävää näihin elokuviin, että nyt tietysti jos jollain tuli jotain kysyttävää tällään, niin antaa palaa. Mutta sitä odotellessa niin varmaan otetaan sitten supersäkki jäsenten arvonta sitten siihen tähän väliin. Eli jos olet kanavan supersäkki tilaaja, niin heitähän sieltä numeroa sitten. Ja minä kutsun teidät lavalle sitten yksitellen. Ja röyhtäilen samalla. Tosi kuuma, seksikkäästi kyllä. Onko paikalla? Onko paikalla? Silver Fang! California Jani. Hosuli Hemuli. Ei kun Hosuli Hemuli lähti kattoo Savvia. Soija Makkara. Marko 71. Team Ketunleipä. Markus Käänsä Kangas. Hank Meister. Ossi Leffa Arkisto. Jani Jokinen. Kuko. Paska Samppa. Ale. Kukkahattu Täti. Niko Räsänen. Juhani Mäki Ainali. Jamo Salonen. Any Rose, baby. Antti Kökkö, baby. Niko 75, baby. Janne S, baby. Nyt mä lopetan baby sanomaan. Sanota Freakazoid 85. Niko 75, Danko. Baby. Yläpelti, Heppu Kupila. JK, baby. Ja Nappi Ojala. Epis 33, Oisku ja Sammon ja Konnis. Ovatko paikalla? Pistäkää numeroa sinne, Ja hei, muuten nyt on 32 supersäkkijäsentä. Siis, mä en muista, että olisi ikinä ollut näin paljon supersäkkijäseniä, joten vittu, appreciate it. Vittu, kaikille supersäkkijäsenille nyt iso kiitos sinne ja nyt yhteistaputus ja saatana sentään. Otetaan viskiä. Supersäkkien viskinautinta. Tämä on supersäkki jäsenten arvonta nyt, kyllä. Ai, tossa lukee väärä ohje. Sori siitä. Noniin, väärä ohje luki. Anteeksi, anteeksi. Number Wheel Speakers. Whiskyä Wilhon supersäkeille. Väri uuneen parhaimmat armeijassa, Espanjassa ja maalla. Jatkuuko Villen ilta vanhassa montussa? Mä en tiedä. En mä kyllä usko, että mä jaksan tänään mihinkään lähteä kyllä. Ei jumalauta! Hank Meister! Ei vittu, mä lähden baariin! Hank Meister lahetti 5 kanavajäsenyyttä, herran jumalaa. Sauna perse. Sai jäsenyyden kyllä. Teemu Tuomist, Jani Holmberg, Ossi Leffa Arkisto sanoi, että se on se kuuluisa kultainen Ere Kokkonen trilogia. Mana 90. Kanava supersäkki jäsenyys tulee sitten, kun tilaa jäsenyys. Paina sitä nappia, niin se on se isoin taso on se supersäkki jäsenyys. Joo. Hei. Nyt kiitokset Hank Meisterille. Nyt sitten. Are you ready? Spin the freaking wheel. Are you ready? Spin the freaking wheel. Come on. Come on, man. Spin the freaking wheel. Ja siellä se pyöri, siellä se pyöri, se pyöri sittenkin, kun Galilei sanoi siellä satana Inquisitorissa, sanoi, että se pyöri sittenkin, hän oli täysin oikeassa, nimittäin se pyöri sittenkin, se pyöri kuin satana perkele pillussa, mutta ei se mitään, ei se mitään, kohta se pysähtyy, se pysähtyy, se pysähtyy numeroon 1. Uno, esimerkiksi Uno on numero 1, mutta tietysti tässä ohjelmassa se ei tarkoita hevon vittuakaan. Vasta vain seuraava numero voi tarkoittaa millään mittasuhteella hevon vittua. Ja nyt spin the fucking wheel, come on man, spin the fucking wheel, come on, let's do it, come on, let's spin it, spin the fucking wheel man, come on, come on, come on, come on, come on, spin the wheel man, yeah, come on, come on.
21. Spin the fucking Wheelman 21. Voittaja on julistettu. Kenellä on numero 20... Ei, se on 31. Ai, kellä on lähimpänä? Kellä on lähimpänä? Someone 22. Onko napilla vielä enemmän? Onko napilla vielä lähempänä? 24. Ei kun someone. Eikö se oo... Eikö me olla yhteismieltä siitä, että someone on voittaja? Noniin, someone, otatko sinä filmipaketin? No, sä varmaan ilmoittele siitä. Filmipaketti odottaa sinua. Nähdään taas, deitataan taas jossain siinä keskustassa. Niin kuin, niin. Saat hauskan pussukan vilmeille. Vilmejä. Mä kirjoitan ylös nyt someone. Wait a second. Olikos tässä... Eiku niin jo. Sitten, hei, kaikkien arvonta. Eli nyt jos oot siellä chatissa, kuka tahansa. Hei, someone voi sanota, voisin ottaa Revenge of the Earthquake, jos on. Kyllä on. Joo. Pistetään someone Revenge of the Earthquake. Mutta nyt uutta numeroa kehiin, jos oot chatissa, niin... Pistä numeroa nyt kehiin. Numero, come on, give it the number, guy. Come on, give the numbers, guy. Numeroita tulee kuin raatteen tiedä. Pistin nyt samalla Gallupingin tulee, että missä sitten kysytään. Kysytään, että kannattaako Vilho lähteä baariin vai ei. Mielestäni ei olisi viisasta. Paljon parempi olo huomenna, jos ei lähde. Onko Villohon nähnyt sellaista amatöörileffaa kuin Bagman? En ole kyllä nähnyt. Ei kuulosta yhtään tutulta. Nyt sitten niitä tykkäyksiä tulee ja nyt sitten niitä ääniä tulossa tuonne Vilhon Gallupiin meinaan. Mä en tiedä, että siellä on varmasti moni, joka ei ole vielä äänestänyt tykkää kyllä-nappia tai miinus-nappia, vaan niin kuin pistäkää sinne chattiin kyllä, ehdotus ei. Ehdotus ei. Aina no, mitä mä edes puhun. Tykkäyksiä pitäisi varmaan 150 tulla, siellä on 153 ihmistä. Mä veikkaan, että 70 ainakin, jotka ei paino sitä tykkää-nappia, koska... No ei aina niinku niitä, välttämättä niitä samoja henkilöitä, jotka siellä aina pyörii. Baariin vaan, mä menen baariin vaan. Uudestaan,
Mä menen ravintolaan. Ravintolaan. Mä menen ravintolaan. Uudestaan. Mä menen ravintolaan. Ravintolaan. Ja Matti Bergman, ainoastaan yksi numero hyväksytään. No niin. 10 sekuntia aikaa äänestää numeroa. 10, 9, 8, 7, 5, 8, 4, 2, 8, 3, 1. Ja spin the fucking wheel, man! Se pyörii sittenkin, my man! Se pyörii sittenkin! Siellä se pyörii, satana! Se pyörii, satana, satana, kun äijien päät, satana, silloin kun, satana, niin Marko Troppia kävelee ohi, satana! Ja ensimmäinen numero on 8, satana! Mutta vaikka se onkin viihdyttävä numero ja näyttää vähän tiisseiltä silloin, kun se kääntäisi toisinpäin, ei se tarkoita kuitenkaan tässä chatissa hevon vittuaka, vaan nimittäin tämähän se tarkoittaa hevon vittu. Se seuraava nimenomaan spinnin pyöritys. Ja sieltä se pyörii jälleen kerran uudesta. Kuka siellä voittaa seuraavaksi? Kuka voittaa seuraavaksi? Satana, ai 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 ai, karamba, ai karamba, ai karamba, ai. 68. 68. Hessu Hopo 66, voi saatana, se on todellisesti lähellä, totisesti lähellä. Freakazoid 70, se on deathmatchin paikka. Ei kun mitä, onko se? Niin, siis se on deathmatchin paikka, ellei kerran on direct hittiä. Joromin Jagr. Onko Joromin Jagr? Onko siellä direct hit? Ah, mä en näe sitä nimeä. Ai, satana. JT69. Onko JT69 on se? Onko se voittajanumero sitten? Onko se sitten se? Eiköhän se sitten ole JT... Onko se JT sitten jo? Mä en nyt sitä näe, mutta jos siellä katsomo niin sanoo. Varmaan 100 eri viestiä tuossa jo. Joo, okei, mä en näe. Johan Luskit, olet myöhässä. Ja Coop, älä viitti sekoittaa. Tää on muutenkin jo vaikeeta. En mä nyt pelaa pläkäri. Mutta hei, Teemu Tuomisto kiittää Henkmeisterin jäsenyksen. Todellakin niin mäkin kyllä. Siis Henkmeister on kaikkien kanavan jäsenyksien sankari, aikamme legenda. Nyt mä pistän JT. Hei JT, pistä sitten sun osoitteita ja tällainen niin tuohon trashvideofinland@gmail.com. Koska muistaakseni mä en oo aikaisemmin sulle lähettänyt mitään. Jos haluat pari filmiä tulee. Mutta jos et halua palkintoa, niin älä lähetä sitten mitään viestiä. Jep. Eiköhän se ollut siinä tältä erää sitten, tältä illalta. Tämä lähetys nimittäin, herranjumala siellä... Hirveä 83 vuoden äänestyksien tulva oli kyllä tässä ja siis kiitoksia kaikille äänestäjille.
parhaista 83-filmien äänestyksistä. Ja meillähän on vielä yksi sitten 83 vuoden filmien äänestys, ja se on sitten joulukuun siellä loppupuolella sitten. Ja asiasta ilmoitellaan sitten vähän tarkemminkin. Ja joulukuun ohjelmistosta, niin sehän on 23. päivä on ennen jouluaattoon lauantai-päivä, niin siihen on suunniteltu erityisen sitten hyvä unboxaus-setti sitten sitä enää näin vähän sneak peekinä. Hei, huomenna sitten niin tulkaa katsomaan videotalkkiin tulevat Halloweenin October kauhuelokuvat. Puhutaan vähän niistä. Tietysti sen tulee isoja julkaisuja, tuli Arrovilta tulee Warriorsin sakeli 4K Ultra HD, missä on se teatrikalkuut eikä mitään viton sarjespaskaversio. Siinä on iso puheenaihe kyllä näin. Ja sitten ensi viikolla niin jälleen kerran otetaan videodiettiä, koska se on kuukauden ensimmäinen live, ja otetaan nyt, mä pistän kriisidietti. Asiasta lisää sitten tunnempana. Mutta hei, pysykää kanavalla ja tosiaan tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Ja paina vielä sitä tykkäystä, jos et ole vielä painanut tykkäystä ja näin. Näillä puheilla näihin kuviin sitten, niin hauskaa loppuiltaa, ja mitä ikinä teette, niin älkää tehkö tyhmiä, ainakaan niin tyhmiä kuin minä aion tehdä sitten kyllä. Kiitos Supersäkki-jäsenille, kiitos Ujujuu-jäsenille, kiitos kanavan tukijajäsenille ja kiitos kaikille tilaajille ja kaikille sinne katsomoille, jotka siellä katsotte näitä videoita. Ilman teitä en täällä olisi, joten tää on mahtavaa kyllä. 57% äänestää baariin. Who knows? Who knows?